Hyvät kuulijat, tervetuloa meidän sessiomme, jonka aiheena on jääkö lapsi jalkoihin kasvatusvirtauksissa. Tämä meidän tilaisuutemme koostuu neljästä puheenvuorosta, joista avauspuheenvuoron esitän minä, olen siis Lea Pulkkinen. Seuraavaksi puhuu tohtori Silja Martikainen. Hänen aiheensa on empatia, aivojen kehitys ja digitaalinen maailma. Häntä seuraa sitten professori Hannu Itkonen aiheesta, onko urheilu lasta vai lapsi urheilua varten. Ja tämän jälkeen viimeisenä puhuu professori Liisa Keltikangas-Järvinen, onko koulun lapsen kehitystä vai pedagogisia kokeiluja varten. Ja oma aiheeni on siis, mistä kasvatusvirtaukset tulevat ja mikä niissä on uhkaavaa. Menemme suoraan asiaan aloitan tästä teemasta. Suomalaisten 15-vuotiaiden erinomaiset saavutukset kansainvälisissä PISA-tutkimuksissa herättivät 2000-luvun alussa suurta huomiota kaikkialla maailmassa. Viimeaikaiset kansainväliset vertailut ovat kuitenkin tuottaneet vähemmän mairittelevia tuloksia niin yleistason heikkenemisen takia kuin yksilöiden välisten erojen kasvun takia. Otan seuraavassa esiin kasvatusvirtauksia, jotka rakensivat menestystä, ja nykyisiä kasvatusvirtauksia, jotka uhkaavat tätä menestystä. PISA-tutkimuksen tulokset eivät johtuneet sattumasta. Koulukasvatuksemme lepää vankoilla juurilla, jotka on istutettu 1800-luvulla. Niitä voidaan kuvata kahtena kasvatusvirtauksena, joiden yhdistymisestä muodostui peruskoulun uoma. Kasvatusvirtauksiin on aina liittynyt toiveita ja uhkakuvia. Suomalainen kansansivistys sai 1800-luvun puoliväliin asti voimansa kirkon työstä lukutaidon oppimisen ja uskonnollisen kasvatuksen edistämiseksi. Sen kapea alaisuuden katsottiin kuitenkin uhkaavan suomalaisen kulttuurin tulevaisuutta. Asialla oli kolme nuorta miestä, jotka aloittivat yhtä aikaa vuonna 1822 opintonsa Turun Akatemiassa. He olivat Johan Wilhelm Snellman, Elias Lönnroth ja Johan Ludwig Runeberg. Snellman alkoi kehitellä kasvatuksen idean siten, että opetus toisaalta kiinnittäisi kasvatettavan oman kansan kulttuuriin ja toisaalta ohjaisi kehittämään sitä kriittisesti. Snellman halusi erottaa koulun kirkon hallinnasta. Kirkon taholta tämä koettiin uhkaavaksi ja Snellman leimattiin radikaaliksi. Aleksanteri II:n tultua Suomen suuriruhtinaaksi Snellmanista tuli ensin yliopiston professori ja myöhemmin senaattori. Hänen vaikutusvallallaan Suomen ja Pohjoismaiden ensimmäisen kasvatustieteen professorin viranhaltijaksi ei tullut teologi, vaan Snellmanin oppilas Sakris Kleve, joka perusti normaalikoulutoiminnan aineenopettajien kouluttamiseksi lyseoita varten. Samanaikaisesti kehitettiin kansanopetusta. Suomen senaatti pyysi tuomiokapituleilta lausuntoja koululaitoksen järjestämisestä. Oman ehdotuksensa tähän teki pappi Uno Syneus, joka toimi kirkkokoulun opettajana Pietarissa. Hänen vaiherikkaaseen elämäänsä sisältyivät vuodet tuolloin Venäjän hallinnassa olleessa Alaskassa, jossa hän näki suuren tarpeen alkuperäiskansan sivistystason nostamiseen koulutuksella niin käytännöllisissä kuin tiedollisissa asioissa. Hänen ehdotuksensa, joka sisälsi myös koulun siirtämisen pois kirkon hallinnasta, sai tukea senaatilta, varsinkin Snellmanilta.
kaikki eivät pitäneet kansanopetuksen järjestämistä hyvänä. Uhkana oli, että koulutus johtaa laiskistumiseen työnteosta. Lopulta Snellmankin piti Synnöyksen ehdotusta uhkaavana pedagogiikan kulkutautina, kuten hän sanoi. Syynä oli se, että Synnöys oli päässyt senaatin kustantamalle opintomatkalle Keski-Eurooppaan, jossa hän oli tutustunut Pestalozzin ja Fröbelin lapsilähtöisiin kasvatuskäsityksiin ja menetelmiin. Snellman ei ymmärtänyt lapsilähtöistä ajattelua, puhetta sielun voimien tasapuolisen kehittämisen tarpeesta eikä leikin merkitystä. Synnöys nimitettiin kansakoulujen ylitarkastajaksi vuonna 1861, minkä ohella hän johti 6 vuoden ajan Jyväskylään perustettua kansakoulunopettajaseminaaria. Luokanopettajakoulutuksen ansiosta Synnöyksen näkemys kansansivistyksestä levisi laajalle. Opetusohjelma noudatti hänen ihannettaan tasapainoisesta ihmisestä, johon sisältyi tiedon lisäksi taiteellisia taitoja, erityisesti musiikkia, ja käytännöllisiä taitoja, kuten käsitöitä, sekä kristillinen arvomaailma sekä voimakas isänmaallinen henki. Toisen maailmansodan jälkeen koulutusmahdollisuudet olivat heikommat Suomessa kuin monessa muussa maassa. Oppikouluja, joihin oli pääsykoe kansakoulun 4. luokan jälkeen, oli liian vähän ja ne olivat maksullisia. Pari vuosikymmentä kestänyt työ koulutuksen parantamiseksi johti mullistavaan peruskouluun siirtymiseen vuosina 1972-1977, ensin Pohjois-Suomessa ja viimeksi Helsingissä. Peruskoulussa yhdistettiin kansakoulun ja oppikoulun erilaiset ideologiat kansan sivistystarpeesta. Mutta opettajan koulutus pysyi kaksijakoisena, luokanopettajien ja aineenopettajien koulutuksena. Uudistuksen vastustajat olivat lähinnä oppikoulun edustajia. He pitivät peruskoulua uhkana Suomen sivistystasolle. Mutta toisin kävi, kuten PISA-tutkimuksen tulokset osoittivat. Koulukasvatuksellemme on tullut kuitenkin uusia uhkia Suomen ulkopuolelta. Ne liittyvät 1980-luvulla alkaneeseen globaaliin kasvatusreformiliikkeeseen. Se syntyi OECD-maissa, jotka ovat pyrkineet lisäämään koulutuksen tuottamaa taloudellista kasvua kilpailun keinoin. Professori Pasi Salberi on erottanut liikkeessä 5 piirrettä ja rinnastanut niitä suomalaisen peruskoulun periaatteisiin. Olen lisännyt tähän vertailuun lukion. Salberi käyttää globaalista kasvatusreformiliikkeestä lyhennettä GERM-term suomeksi bakteeri, jonka hän katsoo uhkaavan sivistysajattelua. GERMin ensimmäinen periaate korostaa koulujen välistä kilpailua oppilaiden testisuoritusten perusteella. Suomessa koulujen välistä kilpailua ei ole pidetty hyvänä, vaan on pyritty yhteistyöhön. Oppilaita ei ole yleensä valittu kouluihin suoritusten perusteella. Lukioissa sitä vastoin paremmuutta on vertailtu ylioppilaskirjoitusten tulosten perusteella ainakin mediassa. Kilpailu parempiin lukioihin on johtanut pääsykynnyksenä olevien todistuskeskiarvojen julkisuuteen. Toiseksi GERM korostaa standardoitua opetussuunnitelmaa ja oppilaiden suoritustason testausta yhteisillä kokeilla. Suomessa on kuntakohtaista suunnittelua ja oppilasarvostelu on opettajakohtaista. Vain lukiossa on käytössä valtakunnallinen koe ylioppilaskirjoitukset. Kolmantena GERM haluaa keskittyä opetussuunnitelman ydinaineisiin, lukemiseen, matematiikkaan ja luonnontieteisiin. Suomessa
Peruskoulun kasvatustavoite on lakisääteisesti laaja-alainen kasvatus ihmisyyteen ja eettisesti vastuukykyiseen yhteiskunnan jäsenyyteen ja elämässä tarvittavien tietojen ja taitojen opetus. Lukion osalta on tulossa ylioppilaskirjoitusten pisteytys, jossa matematiikan painoarvo on suurin opiskelualasta riippumatta. Neljänneksi GERM painottaa testiperustaista tulosvastuullisuutta, eli koulun määrärahojen ja opettajien palkkojen riippuvuutta oppilaiden testipistemääristä. Suomessa näin ei ole. Opettajia kohtaan on luottamusta ja opettajien itsenäisyyttä arvostetaan. Ja viides GERMin periaate on se, että se olettaa, että oppimissuorituksia voidaan parantaa antamalla vanhemmille mahdollisuus valita lapsensa koulu, esimerkiksi koulutusseteleitä jakamalla. Tämä on johtanut yksityiskoulujen perustamiseen ja koulujen välisten erojen kasvamiseen. Tähän ei ole menty Suomessa. Oppilaiden oppimiskykyyn on luotettu perhetaustasta riippumatta, jos tarvittavaa tukea annetaan. Salperi toteaa, että niissä maissa, jotka olivat sitoutuneet GERMin periaatteisiin vuosina 2002-2012, eivät oppilaiden PISA-suoritukset olleet parantuneet. Tällä hetkellä on kuitenkin vaara, että GERMin periaatteiden soveltamista pyritään entisestäänkin tehostamaan koulusuoritusten parantamiseksi, koska koronaviruksen aiheuttamien koulunkäyntirajoitusten takia oppimistulokset ovat heikentyneet. OECD:n raportissa syksyllä 2020 esitetään laskelmia, joiden mukaan heikentyneillä tuloksilla on vaikutusta lasten ja nuorten myöhempään työllistymiseen ja ansiotuloihin sekä maiden bruttokansantuotteeseen. Koulutuksen tavoitteet ovat yleensä sidoksissa vallitsevan kulttuurin arvoihin. Kristillis-isänmaalliset arvot olivat Suomessa vallitsevia toiseen maailmansotaan asti, mutta sen jälkeen ne ovat murentuneet. Sodan jälkeisen jälleenrakentamisen aikana tasa-arvoideologia ja hyvinvointivaltion luominen suuntasivat toimintaa ja johtivat peruskoulun syntyyn. Viime vuosina taloudelliset arvot ovat nousseet entistä keskeisemmiksi. Ne ovat tuoneet mukanaan kaksi kotimaista aikuisten näkökulmasta ohjautuvaa kasvatusvirtausta, jotka uhkaavat kasvatuksellista perustaamme. Toista näistä virtauksista nimiten hallinnolliseksi kasvatusvirtaukseksi, jossa lapsivaikutusten arviointi on ollut riittämätöntä, huolimatta siitä, että lapsen oikeuksien sopimuksen mukaan päätöksissä on otettava huomioon lapsen etu. Taloudelliset näkökohdat ovat Suomessa painottuneet enemmän kuin kasvatukselliset. Se uhkaa heikentää oppimistuloksia ja lisätä oppilaiden välisiä eroja, mikä on jo näkynyt 2010-luvulla. Hallinnollinen kasvatusvirtaus näkyy ensinnäkin taloudellisten näkökohtien painotuksessa. Koulutuksen järjestämisvastuuta on siirretty kunnille ja samalla valtion osuutta koulutusmenoista on vähennetty alle puoleen, liki 60%, mikä se oli 1990-luvun lopussa. Se on synnyttänyt koulutuksellista eriarvoisuutta kuntien kantokyvystä riippuen. Kunnat käyttävät opettajien lomauttamista säästötoimenpiteenä. Opettajien täydennyskoulutus on ollut vähäistä, vaikka olisi kyseessä suuri muutos, kuten uuden opetussuunnitelman käyttöönotto vuonna 2016, mikä aiheutti opettajien keskuudessa epätietoisuutta ja ylilyöntejä koskien muun muassa oppilaiden itseohjautuvuutta. Tuhansia kouluja on lakkautettu. Monet niistä vanhempien sitkeästä vastustuksesta huolimatta.
Suuria kouluyhteisöjä on luotu, vaikka muualla niitä puretaan, koska on havaittu, että pienemmät yhteisöt ovat lapsille parempia. Seurauksena on, että 1/4 suomalaisista oppilaista viettää koulupäivästään jopa 3 tuntia kasvatuksellisesti arvottomassa koulukuljetuksessa. Hallinnollinen kasvatusvirtaus näkyy myös lyhytjänteisessä päätöksenteossa. Päätöksenteko ilman huolellista komiteatyöskentelyä on yleistynyt. Tällöin muutosten perusteiden ja seurausten analyysi jää vähäiseksi, kuten tapahtui ammatillisen koulutuksen kohdalla. Lyhytjänteinen päätöksenteko aliarvioi kasvatusprosessin luonnetta ja pitkää kestoa. Jos suhtautuminen kasvattajiin ja kasvatettaviin on mekaanista, heistä tulee hallinnon objekteja sen sijaan, että he olisivat oman elämänsä subjekteja, jotka voivat vaikuttaa asioihin. Jos rehtorit mielletään ensisijaisesti hallinnon jatkeiksi, pedagoginen johtajuus saatetaan sivuuttaa. Toista aikuislähtöistä kasvatusvirtausta nimitään koulutuspoliittiseksi. Se asettaa tavoitteeksi lasten muokkaamisen koulutuksen avulla taloudellisesti tuottaviksi yhteiskunnan jäseniksi mahdollisimman nopeasti. Siinä korostuvat lasten kehityksen kiirehtiminen ja suorituskeskeisyys, lapsen kehitystason ja tarpeet sivuttaen. Suhtautuminen kasvatukseen on välineellistä. Kunkin kehitysvaiheen katsotaan palvelevan seuraavaa vaihetta. Päiväkotitoiminta ja esikoulu palvelevat koulunkäyntiä ja lukio yliopisto-opiskelua. Lukion valjastamisessa yliopiston esikouluksi ei oteta huomioon nuorten kehitystarpeita itsensä etsimiseen, vaan tähtäys on jatko-opinnoissa, jota varten olennaiset valinnat on tehtävä liian varhain ilman riittävää itsetuntemusta ja kypsyyttä. Kehitysvaiheiden itseisarvon tunnistamisen vähäisyys näkyy myös suhtautumisessa oppivelvollisuutta edeltävään aikaan, lapsuuteen. Oppivelvollisuusikä alkaa vasta 7-vuotiaana ja velvoittava esikoulukin vasta 6-vuotiaana. Mutta koulutuspoliittisessa kasvatusvirtauksessa lapsuus valjastetaan varhaiskasvatuksen nimissä osaksi opinpolkua. Tällöin poiketaan suomalaisesta tulokselliseksi osoittautuneesta kasvatusperinteestä, jossa lapsi on voinut elää yksityistä elämää perheensä piirissä yhteiskunnan tarjoamien palvelujen tuella. Niihin pitäisi kuulua yksilöllisten ratkaisujen tukeminen myös perheen ja työn yhteensovittamisessa vanhempien osalta. Vanhempien oikeudet, vastuu ja velvollisuudet sisältyvät lapsen oikeuksien sopimukseen, eikä niitä voi sivuuttaa. Koulutuspoliittinen kasvatusvirtaus on sanoitettu lausuntokierroksella olevassa koulutuspoliittisessa selonteossa, joka hahmottelee visiota 2040-luvulle asti. Siinä nousee esiin 2 teemaa, tekisi mieli sanoa mantraa, joilla uskotaan luottavan tasa-arvoa ja taloudellista menestystä maahamme. Toinen niistä on varhaiskasvatus ja toinen on digitalisaatio. Molempien osalta tutkimusperusteet puuttuvat. Taustalla olevista tavoitteista ja olemassa olevasta tutkimustiedosta olisi käytävä perusteellinen keskustelu. Koulutuspoliittisen kasvatusvirtauksen uhka on, että se tuottaa ihmisiä, joiden on vaikea kohdata tulevaisuutta. Jos lapsia sovitetaan tämänhetkisten aikuisten sorvaamaan muottiin, hylätään laaja-alainen kasvatusnäkemys, joka painottaa lapsen ainutkertaisuutta ja yksilöllisen kehityksen mahdollisuuksia sekä tulevaisuuden rakentamista ihmisessä piilevän uutta luovan voiman varaan. Näiden kriittisten sanojen jälkeen on syytä todeta, että myös myönteistä kehitystä on tapahtumassa pääministeri Sanna Marinin hallituksen toimesta.
Yksi niistä koskee koululaisten harrastustoiminnan järjestämistä koulun yhteydessä. Harrastamisessa kilpailu on lisääntynyt pelottavasti, mutta sen vastapainoksi kaikille peruskoulun oppilaille on tarkoitus järjestää tasa-arvoiset mahdollisuudet osallistua heidän itsensä valitsemaan laadukkaasti ohjattuun harrastustoimintaan koulupäivän puitteissa. Toinen kehitysaloite koskee lukiodiplomia aineissa, jotka eivät sisälly ylioppilaskirjoituksiin, kuten liikunnassa, kuvataiteessa, musiikissa, yrittäjyydessä ja teknologiassa. Sillä voisi korvata yhden viidestä ylioppilastutkinnon kokeesta. Kolmas koskee oppivelvollisuuden pidentämistä. Se tasoittaa toisen asteen opiskelumahdollisuuksia koulutuksen kustannusten osalta. Sen hyötyvaikutukset opiskeluun kiinnittymisen kannalta edellyttävät kuitenkin yläkoulun kehittämistä sekä toimintatapojen että opettajan koulutuksen osalta. Yläkoulun ongelmiin ei ole kiinnitetty tarpeellista huomiota. Murrosikäisten oppilaan tuntemusta ja opiskeluyhteisöjen luomista ja ehkä myös työelämäkytkentäisiä opiskeluvaihtoehtoja tarvittaisiin oppilaiden motivaation luomiseksi ja ylläpitämiseksi. Lopuksi muutama sana kasvatusprosessista. Nykyajan arvostetuimpiin kasvatusfilosofeihin kuuluva hollantilainen professori Geert Piesta on korostanut meille tutulla tavalla kolmea näkökohtaa kasvatuksen tavoitteissa: tietojen ja taitojen oppimista, yhteiskuntaan jäsentymistä ja itsenäisen ajattelun kehittymistä, kypsyyttä. Hänen mukaansa koulun tehtävää ei pitäisi toteuttaa lapsi- eikä opetussuunnitelmakeskeisesti, vaan maailmakeskeisesti, eli tukemalla lapsen tulemista osaksi maailmaa ja kykeneväksi vaikuttamaan sen kehitykseen. Tätä jo Snellman korosti ja samaa painottaa professori Veli-Matti Värri kirjassaan Kasvatus ekokriisin aikakaudella. Olisi otettava etäisyyttä omakohtaisen hyödyn tavoitteluun ja ajateltava tulevien sukupolvien elinehtoja. Siinä on aineksia uudelle kasvatusvirtaukselle. Piesta haluaa käsittää koulukasvatuksen laajasti siihen tapaan kuin Suomessa kasvatus ymmärretään. Suomenkielinen sana kasvatushan on merkitykseltään laajempi kuin englanninkielinen sana education, joka tarkoittaa opetusta. Piesta kritisoi koulukasvatuksen latistamista oppimiseksi, learnification, mitä kuullaan ilmaisuissa oppimaan oppiminen, oppimisympäristö, oppimispolku, elämänikäinen oppiminen. Suomella on paljon puolustettavaa koulukasvatuksessaan. Sen rakentaminen on pohjautunut asiantuntijoiden vuosia kestävään työhön erilaisissa komiteoissa. Myös sitä koskevien muutosten tulee perustua kasvatusfilosofiseen analyysiin, olemassa olevan kotimaisen ja kansainvälisen tutkimustiedon hyväksikäyttöön ja lapsivaikutusten arviointiin. Hallintoa ja koulutuspolitiikkaa tarvitaan suunnitelmien toteuttamiseen. Lapsista ja heidän tulevaisuudestaan huolehdimme yhteisin ponnistuksin. Kiitoksia. No niin, ja seuraavana meillä on sitten tässä vuorossa meidän seuraava puhujamme, Silja Martikainen. Jatkamme sitten keskustelulla, kun salivalvoja tuo meille tietoa keskustelukysymyksistä. Mutta ole hyvä, Silja. Tässä. Joo. Hei kaikille, mukavaa päivää mun puolesta myös ja kiitos, että sain tulla puhumaan tähän tosi kiinnostavaan symposiumiin. Mun tarkoitus on puhua empatiasta, aivojen kehityksestä lapsuus- ja nuoruusiässä ja
hieman myös siitä, että miten sitten digilaitteiden digitaalinen maailma näkyy vuorovaikutuksessa ja miten empatiaa voisi tukea. Ja jos aluksi puhutaan aivoista, ymmärrys ja kiinnostus aivojen kehitykseen on lisääntynyt huomattavasti tämän vuosituhannen aikana. Oikeastaan aikaisemmin ajateltiin, että suurin osa aivojen kehityksestä tapahtuu siellä ihan varhaislapsuudessa. Mutta sitten modernin neurotieteen ansiosta on alettu ymmärtämään, että aivot kehittyy ja kypsyy huomattavasti sinne yli 20 ikävuoden paikkeille. Ja tämänkin jälkeen aivojen muovautuvuus ja kehittyminen ja oppimiskyky jatkuu meidän koko eliniän ajan. Tässä kuvassa on esitelty hermoyhteyksien syntymistä ensimmäisten ikävuosien aikana. Ja nähdään, että vastasyntyneillä on jo olemassa suurin osa näistä hermosoluista, mutta sitten niiden väliset yhteydet alkaa kasvamaan ihan huimasti siellä jo ensimmäisten kuukausien aikana. Ja tämä hermoyhteyksien syntyminen sitten jatkuu sinne esimurrosiän paikkeille, 10-13 ikävuoden vaiheille, jonka jälkeen sitten tapahtuu tämmöinen uusi, hyvinkin kiinnostava muutos aivojen kehityksessä, jossa nämä hermosolut sitten ja niiden väliset yhteydet sitten alkaa karsiutumaan. Ja puhutaankin usein tällaisesta use it or lose it -periaatteesta, eli siitä, että tällaiset hermoyhteydet, jotka on käytössä, asiat, mitä me tehdään, mitä me harjoitellaan, niin ne säilyy. Ja sitten taas sellaiset yhteydet, joita ei käytetä, niin ne karsiutuu pois. Ja tämä on tietyllä tavalla kehitykselle hyvin tärkeä ilmiö, koska se lisää näiden yhteyksien tehokkuutta ja toimivuutta, ja myös hyvin ymmärrettävä ilmiö, koska pyritään siihen, että ne asiat, jotka on tärkeitä, niin ne säilyy. Tässä kuvassa on esitelty aivokuoren kehitystä lapsuuden ja nuoruuden aikana tuolta 5 ikävuoden paikkeilta 20 ikävuoden paikkeille. Ja siellä näkyy, kuinka tämä aivojen kypsyminen etenee täältä takaraivolta tänne otsalohkolle. Tässä kuvassa tämä sininen alue on aina se alue, mistä näitä hermoyhteyksiä on karsiutunut eniten, eli tämä niin kuin aivojen kypsin alue. Ja nähdään, kun katsotaan vaikka tuota alempaa kuvaa, niin siinä takaraivo näkyy tuolla alhaalla, niin tämä sininen alue sitten etenee sieltä tänne otsalohkolle. Eli viimeinen meidän aivojen alue, joka kypsyy, on tämä etuaivokuoren alue. Ja miksi tämä on sitten kiinnostavaa, on se, että etuaivokuori vastaa meidän toiminnan ohjauksen taidoista. Ja tämä on tämmöinen iso kokonaisuus, johon liittyy muun muassa kyky suunnitella omaa toimintaa joustavasti, kyky kontrolloida erilaisia häiritseviä impulsseja, esimerkiksi silloin, kun yritetään keskittyä johonkin asiaan. Kyky säädellä omia tunteita, omaa toimintaa. Ja oikeastaan kaikki ne taidot, mitä tarvitaan sellaiselle luovalle ongelman ratkaisulle ja päättelylle. Tämän toiminnan ohjauksen kehittymisen lisäksi murrosiässä tapahtuu tämmöinen aika kiinnostava muutos aivojen palkkiojärjestelmien toiminnassa. Eli meidän palkkiojärjestelmät aktivoituu erityisesti siellä murrosiän aikana. Ja nähdään, että varsinkin tämmöisiin tunteisiin ja palkintoihin liittyvien impulssien säätely on myös vaikeampaa nuorille kuin lapsille tai aikuisille. Ja tämä ehkä heijastuukin siinä, että nuoruusiässä esimerkiksi elämyshakuisuus on huomattavasti suurempaa ja ehkä semmoinen riskien ottokin on isompaa. Toisaalta myös varsinkin tämmöiset sosiaaliset tekijät on iso motivaattori nuoruusiässä. Ehkä ryhmäpainekin vaikuttaa jonkun verran enemmän. Ja nähdään, että ne sosiaaliset suhteet ja niiden merkitys kasvaa. Ja nämä on kaikki hirveän tärkeitä asioita tässä kehitysvaiheessa, koska nämä tukee itsenäistymistä ja sen oman sosiaalisen identiteetin löytämistä, kiinnostumista uusista asioista ja itselle merkitsevien asioiden löytämistä. Ja samalla myös tukee sosiaalisten taitojen kehitystä ja myös näiden aivoalueiden kehitystä, jotka tukee sosiaalisia taitoja. Ja tästä päästäänkin oikeastaan empatiaan, joka on mun toinen keskeinen aihe tässä esityksessä. Empatialla on monenlaisia määritelmiä.
Neurotieteessä usein puhutaan empatiasta tämmöisenä kokoelmana erilaisia taitoja, jotka auttaa meitä ymmärtämään toisia ihmisiä. Ja ajatellaan, että näitä taitoja tukee toisistaan osittain erilliset aivomekanismit. Esimerkiksi kykyä kokea sitä, miltä toisesta ihmisestä tuntuu, ihan jopa fyysisesti, tukee aivojen mekanismit, jotka tekee tunteista erityisen tarttuvia. Eli jos vaikka huomaat tai näet, että ystäväsi liukastuu kadulla, niin myös sinun lihaksesi saattaa jännittyä siinä tilanteessa. Ja pystyt ikään kuin eläytymään myös fyysisesti siihen toisen ihmisen tilanteeseen. Eli me pystytään kehollisesti asettumaan toisen ihmisen asemaan. Sitten kykyä ymmärtää ja tehdä päätelmiä toisten ihmisten tunteista tukee aivojen tämmöinen mentalisointiverkosto, joka aktivoituu silloin, kun me pohditaan sitä, että miltä toisesta ihmisestä tuntuu, miten toisen tunteet vaikuttaa ajatukseen ja toimintaan, ja myös mietitään meidän omia tunneprosesseja. Eli mentalisointi ja oikeastaan mielikuvitus on hyvin tärkeitä empatiataitoja. Ja sitten ymmärrys toisten tunteista ja se kehollinen kokemus toisen tilanteesta johtaa myös empaattisiin tekoihin, kuten esimerkiksi toisten auttamiseen tai toisten lohduttamiseen. Ja tätä tukee myös aivomekanismit, jotka tekee empaattisista teoista meille hyvin palkitsevia. Ja nämä ei ole itse asiassa vain meillä ihmisillä näkyviä ilmiöitä, vaan eläinmaailmassa, varsinkin nisäkkäillä, tällaisia empaattisia tekoja, empaattista toimintaa, toisten auttamista, lohduttamista havaitaan itse asiassa hyvin paljonkin. Ja koko ajan meidän ymmärrys tästä niin kuin empatiasta myös eläinmaailmassa lisääntyy. No, onko empatiasta sitten hyötyä? Tutkimuksen perusteella tiedetään, että empatiataidot on hirveän tärkeitä meidän sosioemotionaaliselle kehitykselle, sosiaalisten suhteiden kehitykselle, akateemisten taitojen kehitykselle, psyykkiselle hyvinvoinnille. Ja tiedetään, että esimerkiksi on näytetty tutkimuksissa, että kun ihmiset tekee yhteistyötä, ratkaisee ongelmia keskenään, niin empatiataidot näyttää ennustavan heidän kykyä ratkaista näitä ongelmia tehokkaasti. Tämän lisäksi on havaittu, että esimerkiksi lääkärin empatiakyky hoitosuhteessa parantaa tätä suhdetta, parantaa potilaan hoitoon sitoutumista. Ja itse asiassa meidän omassa ihan äskettäin tai tällä hetkellä vertaisarvioitavana olevassa tutkimuksessa on havaittu myös, että tämmöisellä digitaalisella klinikalla, jossa lääkärit keskustelee pelkästään chatin välityksellä potilaiden kanssa, niin silloin kun potilaat koki, että lääkäri on empaattinen heitä kohtaan, niin heidän huolensa oireista väheni. Ja sitten vielä 2 viikon seurannan jälkeen heidän kokemus omasta parantumisesta oli lisääntynyt. Eli potilaat, jotka koki lääkärin empaattisemmaksi, myös koki parantuneensa nopeammin. Nämä ilmiöt näkyy myös aivoissa ja aivojen välillä. Eli aivotutkimuksissa on havaittu, että silloin kun ihmiset tekee yhteistyötä, niin heidän aivojen sähköinen toiminta samantahdistuu, eli synkronoituu. Ja tämä aivosynkka näyttääkin ilmentävän tämmöisiä yhteistyöhön ja jaettuun tarkkaavuuteen liittyviä ilmiöitä. Ja joissain tutkimuksissa sen on myös näytetty ennustavan yhteistyön parempaa laatua. Nyt jos puhutaan koulumaailmasta, niin miten nämä ilmiöt voisi esimerkiksi näkyä siellä? Jonkun verran on tehty aivotutkimusta kouluissa, jossa on mitattu sekä oppilaiden että opettajien aivoja samaan aikaan oppitunnilla. Ja on havaittu esimerkiksi, että läheiseksi koettujen opettajien kanssa tapahtui enemmän aivosynkkaa. Eli silloin kun oppilaat kokivat opettajan heille läheiseksi, niin he myös synkkautuivat tämän opettajan kanssa enemmän sen oppitunnin aikana. Ja samoin nämä läheisyyden kokemukset sitten korreloi oppimistulosten kanssa. Eli läheiseksi koetun opettajan tunneilta myös muistettiin enemmän niitä opetussisältöjä. Tämän lisäksi havaittiin, että kun tutkittiin sitten aivosynkkaa oppilaiden välillä, niin synkka näytti ennustavan sitoutumista siihen opetukseen.
Ja sen lisäksi havaittiin tämmöinen kiinnostava ilmiö, että kun oppilaat katsoivat toisiaan silmiin ennen oppituntia, niin se lisäsi myös sitten synkkautumista oppilaiden välillä. Eli tässä olisi ainakin yksi tämmöinen ihan konkreettinen esimerkki siitä, että fyysinen läsnäolo on tärkeää meidän niin kuin yhteenkuuluvuuden tunteen syntymiseksi. No usein herää sitten kysymys siitä, että estääkö nettiempatiaa? Mikä on digilaitteiden rooli empatiassa ja vuorovaikutuksessa? Ja tästä ei ole ehkä sellaista ihan yksinkertaista vastausta mahdollista antaa, koska digilaitteet ja netin käyttö on ensinnäkin niin saumaton osa meidän arkea nykyään, että ei voida sanoa, että niillä olisi joku yksittäinen tietyn suuntainen vaikutus, vaan nimenomaan enemmän asiat on kiinni siitä, että mihin nettiä ja näitä digilaitteita käytetään ja millä tavalla. Ehkä sellaisia huolia tästä tietokonevälitteisestä vuorovaikutuksesta liittyy muun muassa siihen, että silloin kun ollaan tekemisissä toisten kanssa ruutujen välityksellä, niin tunteiden tunnistaminen ja ilmaiseminen on vaikeampaa ja väärin ymmärryksiä syntyy helpommin. Erityisesti toki silloin, jos ollaan ihan tekstipohjaisessa vuorovaikutuksessa, ei saada tietoa esimerkiksi toisten äänen painosta tai ilmeistä, mutta myös tämmöisissä videotilanteissa on huomattavasti vaikeampi tulkita sitä toisen tämmöistä ei-kielellistä viestintää. Varmaan monet on huomannut esimerkiksi semmoisen ilmiön videopuheluiden aikana, että on huomattavasti vaikeampi olla puhumatta toisten ihmisten päälle kuin tämmöisessä kasvotusten tapahtuvassa tilanteessa, koska siitä jää pois paljon semmoista hienovaraista viestintää ihmisten välillä, jonka avulla me muun muassa voidaan ymmärtää toisten intentioita siitä, että onko tämä toinen henkilö juuri vaikka, onko hänellä jotain sanottavaa, onko hän alkamassa puhumaan. Eli paljon jää sellaista hienovaraista viestintää pois myös tämmöisestä videon välityksellä tapahtuvassa vuorovaikutuksessa. Ei ole pelkästään negatiivinen ilmiö välttämättä netti, eli esimerkiksi sosiaalisen median käytöstä tiedetään, että se näyttäisi myös vahvistavan empatiataitoja lapsilla ja nuorilla, ja ehkä siihen liittyy nimenomaan se, että on mahdollisuus muodostaa, pitää yllä suhteita toisiin, on mahdollisuus keskustella ajatuksista ja tunteista. Eli varsinkin semmoisessa tilanteessa ehkä jos siitä lähiympäristöstä on vaikea löytää niitä ihmisiä, joiden kanssa jutellaan ja keskustella, niin silloin netti ja sosiaalinen media voi tarjota siihen uudenlaisia mahdollisuuksia. Ja samoin tiedetään, että esimerkiksi yhteenkuuluvuus, joka tukee psyykkistä hyvinvointia kasvotusten, niin näyttäisi myös tukevan sitä netissä. Eli silloin, kun koetaan yhteenkuuluvuuden tunnetta toisiin netissä, niin se näyttää edesauttavan myös sitten meidän psyykkistä hyvinvointia. No mitä sitten ylipäätänsä voi tehdä? Miten empatiaa voi tukea? Miten näitä vuorovaikutustaitoja voi tukea? Mitä tutkimus siitä kertoo? Tässä on jaoteltu näitä muutamia tutkimustuloksia vähän kahteen osa-alueeseen, eli tuossa aiemmin kun puhuin näistä empatian eri osa-alueista, niin puhuin toisaalta tästä tunteiden ymmärtämisestä ja toisten ajatusten ymmärtämisestä, johon liittyy tämä mentalisointi. Niin mentalisointia tutkimuksissa on havaittu, että voidaan vahvistaa erilaisilla tavoilla, joista yksi on esimerkiksi tunteista ja ajatuksista keskusteluryhmässä. Eli silloin, kun käydään läpi vaikka tämmöisiä tunteita ja ajatuksia herättäviä tarinoita ja sitten keskustellaan niistä lasten kanssa, annetaan lapsille mahdollisuus kertoa, että onko heille käynyt samanlaisia asioita, pohditaan yhdessä, että miten erilaiset tilanteet tunteisiin vaikuttaa, niin tämän tyyppiset keskustelut näyttää sitten myös vahvistavan lasten mentalisointitaitoja. Ja myös kotona se, että vanhemmat sanottaa lasten tunteita, keskustelee tunteista, käyttää tämmöisiä haluja ja tarpeita kuvaavia sanoja, niin näyttää vahvistavan lasten mentalisointikyvyn kehitystä sitten vuosienkin seurannan jälkeen. Tämän lisäksi lukeminen ylipäätänsä näyttäisi olevan asia, joka vahvistaa empatiaa, ja tässä varmaan juuri se mielikuvituksen ruokkiminen ja sellainen erilaisiin maailmoihin, mielikuvitusmaailmoihin, toisten henkilöiden tilanteisiin asettuminen voi olla se taustalla vaikuttava mekanismi. Esteettiset kokemukset näyttäisi vahvistavan myöskin mentalisointiverkoston toimintaa. Ja
erityisesti tämmöisen default mode networkin aktiivisuutta, joka sitten on tämmöinen aivoverkosto, joka liittyy mentalisointiin. Sitten tämän mentalisoinnin vahvistamisen lisäksi voidaan puhua tämän synkronian vahvistamisesta. Tuossa aikaisemmin mainitsinkin jo näitä aivotutkimustuloksia, joissa on havaittu, että silloin kun ihmiset toimii yhdessä, niin aivojen sähköinen toiminta myös samantahdistuu. Ja sitä voidaan myös vahvistaa erilaisella nimenomaan samantahtisella toiminnalla. Esimerkiksi on tutkimustuloksia, joiden mukaan keinutuolissa keinuminen samantahtisesti näyttäisi vahvistavan empatiaa, yhteenkuuluvuuden tunnetta. Musiikki, erityisesti soittimien soiton harjoittelu näyttää tukevan empaattista suhtautumista toisiin. Ja erityisesti näyttelyharrastus ja draamaharrastus näyttää tukevan empatiaa. Ja tässä varmaan ilmiönä on taustalla myöskin se, että eläydytään erilaisiin rooleihin. Myös ehkä tarkkaillaan toisen ihmisen eleitä ja ilmeitä erityisen huolellisesti. Ja muutenkin tiedetään, että taideaineet on tärkeitä empatian tukijoita. Tässä lopuksi vielä voisin käydä läpi muutamia yhteenvetona näitä muutamia tekijöitä, jotka on tärkeitä. Eli tosiaan ajatuksista ja tunteista keskusteleminen ja mielikuvituksen ruokkiminen erilaisilla tavoilla ja yhteisen ajan viettäminen. Ja nämä on kaikki oikeastaan semmoisia aika tavallisia asioita meidän arjessa. Eli ei vaadita mitään sellaista kauhean ihmeellistä, että voidaan tukea vuorovaikutusta ja empatiaa, vaan se, että annetaan tilaa keskustella ajatuksista ja tunteista, ruokitaan mielikuvitusta esimerkiksi lukemalla tai tekemällä erilaisia asioita yhdessä leikkimällä ja viettämällä sellaista kiireetöntä yhteistä aikaa, missä on mahdollisuus kokea tunteita yhdessä. Mutta tässä olisi mun osalta tämä mun puheenvuoro. Oliko jotain kysymyksiä, mihin voisi vastata tässä vaiheessa? Okei, no mutta sitten me voidaan tehdä niin, että lopussa jos tulee, niin yhteisesti vastataan. Mutta kiitos paljon. Aloitetaanko suoraan vai aikataulun mukaisesti? Tulepaan suoraan. Oliko se kaukosäädin? Hyvät kuulijat, kiitoksia, että olen päässyt tähän tilaisuuteen puhumaan, ja kun professori Lea Pulkkinen pyysi tuota otsikkoa tähän aiheeseen, niin nostin esiin hyvin vanhan kysymyksen. Tämän kysymyksen on esittänyt hyvä ystäväni, edesmennyt urheiluvalmentaja ja pedagogi Jali Westergaard. Ja hän kysyi 1990-luvun alussa tämän kysymyksen, että onko urheilu lasta vai lapsi urheilua varten. Ja silloin kun 90-luvulla teimme lasten ja nuorten liikuntakasvatusaineistoja, urheiluaineistoja, niin käytiin vilkasta keskustelua monipuolisuudesta ja sitten tällaisesta varhaisesta erikoistumisesta urheilussa. Silloin oli kaksi mittavaa projektia menossa. SVOL:n puolella oli Nuori Suomi-projekti ja TOL:n puolella LETE-nuorisoprojekti. Ja hyvin kuvaavaa on se, että tällä hetkellä tällaista vastaavan tyyppistä keskustelua ei juurikaan käydä. Ja sen vuoksi tämä kysymys ajankohtaistuu entisestään. Ja lähdetäänpä sitten katsomaan, onko urheilu lasta vai lapsiurheilua varten. Tässä esityksessäni tarkastelen aluksi tätä kysymyksen ajankohtaisuutta, johon jo tässä viittasin. Sitten esitän sen kysymyksen, että onko urheilu lasta varten. Sitten katsomme vähän lapsiurheilun nykytilaa.
nostamme esiin kestämättömiä käytäntöjä, joita on tunnistettu sekä tutkijoiden että käytännön toimijoiden näkökulmasta. Koukkaamme hieman historiaan ja otamme esiin sosiologin normitusnäkökulman. Teemme sitten lopuksi sosiologista tulkintaa tästä ilmiöstä. Ja siunatuksi lopuksi kysyn, onko muutos ylipäätänsä mahdollista. Ensinnäkin, miksi on perusteltua esittää tämä luentoni otsikkokysymys? Kysymys on joka tapauksessa isosta mittavasta ilmiöstä, sillä jo pitkään on osoitettu, että noin 50% lapsista on mukana seuratoiminnoissa. Joidenkin tutkimusten mukaan näyttäisi siltä, että enemmänkin lapsia on, jos otetaan tällainen tilapäinen pistäytyminen urheiluseuratoiminnoissa. No sitten meillä on myös näyttöä siitä, että lapset uupuvat. Kysymys on sillä tavalla hyvä, että uupuvatko he pelkästään urheilun vuoksi vai onko muita tekijöitä, jotka myös uuvuttavat lasta. Mutta urheiluorganisaatioita ja seuroja vaivaa myös se ongelma, että hyvin varhain lopetetaan tämä urheiluseuratoiminta. Sellaisia ilmiöitä, joita on tunnistettu urheiluseuratoiminnoissa, on tämä lisääntyvä lajinomaisuus. Eli lajinomaiset toiminnat aloitetaan entistä aiemmin. Toinen seikka on se, että on siirrytty urheilun alueella vahvasti kuljetusyhteiskuntaan. Eli voidaan kysyä, että onko urheiluharrastus lasten harrastus vai vanhempien harrastus. Ja lisääntyvässä määrin sitten vanhemmille on tullut velvoitteita sen suhteen, että lapsi ylipäätänsä pystyy osallistumaan urheiluseuratoimintoihin. Ja tältä pohjalta voidaan tehdä se tulkinta, että urheilussa ja urheiluseuratoiminnoissa on olemassa myös kestämättömiä käytäntöjä. No, liikuntapedagogiikan professori Risto Telaama on nostanut jo 90-luvulla esille asioita, jotka pitäisi sisältyä hyvään lasten urheiluun. Ensimmäinen seikka on tietysti se, että kun kysymys on urheilusta, johon tullaan mieltymysten mukaan toimintoihin, niin se perustuu vapaaehtoisuuteen. Ja meillä on kyllä runsaasti näyttöä siitä, että mikäli tämä harrastus on enemmän vanhempien harrastus, niin lapset eivät siinä toiminnassa kovin pitkään viihdy mukana. Tämä mainittu Jali Westerkos sanoi, että jos tilanne on se, että lapsi tulee salille niin, että vanhempi hänet taluttaa sinne, niin sanoo, ennuste on aika huono, mutta se, että jos sieltä ovesta tulee ensimmäisenä lapsi, joka iloisena ryntää harrastuksen pariin ja sitten ovelta katsoo nukkavieru vanhempi, niin ennuste on erittäin hyvä. Todennäköisesti harrastus jatkuu. Toisaalta urheilu on hyvää toimintaa siinä mielessä, että se on lähtökohtaisesti aktiivista toimintaa. Ja kysymys ei ole suinkaan pelkästään siitä, että se on fyysistä tekemistä, vaan se sisältää monenlaista vuorovaikutusta. Siinä ollaan tekemisessä parhaimmillaan eri-ikäisten kanssa. Sekin on tietysti muuttunut ongelmaksi, että nyt ryhmät ovat hyvin samanikäisiä, kun mennään tällaiseen hyvin lajinomaiseen, talenttityyppiseen toimintaan. Urheilu on lähtökohtaisesti tavoitteellista toimintaa. Siinä asetetaan henkilökohtaisia ja yhteisöllisiä tavoitteita, joka on tärkeää. Urheilu synnyttää kasvatustilanteita. Se synnyttää jatkuvasti erilaisia kasvatustilanteita. Siellä syntyy myös konflikteja, joita pitää sitten osata ratkaista. Edellisessä alustuksessa tuotiin komeasti esiin tämä empatiakyky,
joka on olennainen osa sitten myös urheilua. Se parhaimmillaan rytmittää elämänmenoa, säännöllistää tekemisiä ja sen pitäisi hyvän urheilun silloin, kun se on lasta varten, tarjota myös onnistumisen kokemuksia. Sekä fyysisten taitojen karttumisen osalta, mutta myös sosiaalisia ja psyykkisiä kokemuksia. Hyvä urheilu silloin, kun se on lasta varten, se lisää kaikinpuolista hyvinvointia. Ja sitten seikka, jota ei voi alleviivata liian vähän. Se, että urheilun tulee olla myös hauskaa. Mitä pienemmistä lapsista on kysymys, niin urheilun tulisi olla hauskaa. Mutta jos katsotaan sitten lapsiurheilun nykytilaa sosiologisin silmälasein, niin me tietysti tiedetään, että tänä päivänä lapsiurheilua toteutetaan aivan uudenlaisessa toimintaympäristössä. Toimintaympäristö on muuttunut nopeasti viimeisten vuosikymmenten aikana. Jo esimerkiksi oma lapsuuteni, josta tosin on jo kyllä aika pitkä aika, niin se toimintaympäristö oli enemmän itse tekemisen urheilua. Eli meillä oli omat olympialaiset, pikamatka oli Pylvään väli, urheiluvälineet käytiin tekemään itse, kivi kelpasi kuulaksi ja keihäs käytiin vuolemassa pimeän aikaan sairaalan metsästä. No nyt tämä merkitsee tämä uusi lapsiurheilun tila myös sitä, että nyt kohdataan aivan uudenlainen sosiaalisaatiotodellisuus. Tuossa kohta puhun siitä, että millä tavalla tuo sosiaalisaatioympäristö on muuttunut. Ja nyt sitten voidaan väittää myös, että tämä urheilun eriytyminen, että siellä on entistä enemmän erilaisia lajeja, erilaisia liikkumismuotoja, merkitsee sitä, että sinne latautuu entistä enemmän myös monenlaista tavoitteellisuutta, kirjavampaa tavoitteellisuutta. Lisäksi urheilu on joutunut lisääntyvässä määrin kilpailemaan muiden kulttuurimuotojen kanssa, joka aiheuttaa tiettyjä paineita tietysti niille, jotka organisoivat urheilua. Eli pyrkimys olisi sitten sitoa voimakkaasti näitä tätä kasvavaa sukupolvea sitten urheilun pariin. Ja näin ollen tämä uudenlainen lapsiurheilun tila merkitsee sitä, että toimintakäytäntöjä on räätälöitävä jatkuvasti uudella tavalla. Näistä kestämättömistä käytännöistä. Kun urheilussa on ajatuksena se, että lapset ja nuoret kasvatetaan huippu-urheilijoiksi, niin joudutaan pohtimaan, että mikä on sitten se tulema. Mikä odottaa niitä lapsia ja nuoria sitten huipulle. Hyvin arvostettu pitkäaikainen doping-asiantuntija Timo Seppälä arvioi joulukuussa 2018 Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä, ettei huipulle voi päästä ilman kiellettyjä konsteja. Samaan aikaan on käynyt ilmi, että eettisesti arveluttavat metodit ovat arkipäivää lasten ja nuorten valmennuksessa. Mitä meille jää? Jääkö meille vain taukoliikunta työpaikoilla? Tämä on vakavaa puhetta, jonka toimittaja Juha Kanerva on nostanut esille. Ja Timo Seppälä, jos joku pitkäaikaisena meidän ylimpänä dopingvalvojana tietää, mistä on kysymys. Ja nyt sanon heti, että tämä ei suinkaan koske kaikkia lajeja, mutta niitä lajeja, jotka ovat, joissa tavoitellaan ääretöntä huippua ja jotka ovat markkinallistuneet kaikkein voimakkaammin, niin niiden lajien suhteen ei kannata olla sinisilmäinen. Et esimerkiksi kun Yhdysvaltain doping-säännöstöä uusittiin ja sinne oltiin rakentamassa nyt hiljattain maailman tiukinta doping-säännöstöä, niin siinä oli pieni ongelma. Ammattilaisurheilu jätettiin kokonaan tämän doping-säännöstön ulkopuolelle. Kestämättömistä käytännöistä lisää. Yli puolet 10-29
29-vuotiaista seksuaalivähemmistöön kuuluvista tai toimintarajoitteisista on kokenut urheilussa kautta liikunnassa kiusaamista, syrjintää tai epäasiallista kohtelua. Fyysistä väkivaltaa kokenut pojista 6%, tytöistä 3%, henkistä väkivaltaa 30% pojista ja 18% tytöistä. Näitä voi lukea aika järkyttävinä lukuina. Liikunta- ja urheiluharrastukset muita alttiimpia henkiseen väkivaltaan. Ja se perustuu tietysti siihen tekemiseen, että siinä ollaan näyttämöllä eräällä tavalla koko ajan. Eli me olemme kokonaisina siellä. Ja kun tässä ajatellaan sitten sitä seikkaa, että miten herkkää on kasvuvaiheessa esimerkiksi nämä kaikki fyysiset muutokset ja muut, niin loukkaaminen on sitten hyvin helppoa. Ja jos mennään sellaiseen urheiluun, jossa sitten lähdetään jo hyvin varhain mittaamaan sitä, että minkälaisia taitoja, minkälaisia valmiuksia on, niin se loukkaaminen ei koske pelkästään tätä fyysistä puolta, vaan se menee hyvin, hyvin syvälle. Ja silloin on kysymys siitä, että urheilu ei ole lasta varten, vaan todella jotakin aivan muuta. Lisäksi 2016-2017 seksuaalirikosilmoituksia tehtiin poliisille liikunnan ja urheilun parista 145 kappaletta 20 lajista tai liikuntamuodosta. Sosiologit Armila ja Rannikko ovat sanoneetkin, todenneet, tehneet paljon tutkimusta lasten ja nuorten urheilusta ja liikunnasta, että yhteiskunnallisista marginaaleista on joskus mahdotonta päästä liikuntaharrastusten kentille muiden kanssa tasa-arvoiseksi toimijaksi. Mä tätä luentoa tein, niin keskustelin joidenkin henkilöiden kanssa ja esimerkiksi eräs henkilö, joka tuntee urheilua syvältä, niin kertoi, että esimerkiksi eräs jääkiekkoa hyvin tunteva sanoi, että junioreista kolmannes erässä tapauksessa pidetään mukana sen takia, että he rahoittavat sitä toimintaa. Onko urheilu lasta varten? Nyt tulee se historian koukkaus. Ja tällä mä lähden sitten jäljittämään sitä, että miten tähän on tultu. Urheilun juurenahan on periaatteessa leikki. Se on leikinomaista toimintaa ollut. Siihen liittyy erilaista kisailua ja erilaista höntsäilyä. Minun lapsuudessani tämä oli hyvin vahvasti juuri sitä. Aurattiin itse kentät ja pidettiin koko talvet niitä auki. Mä ymmärrän, että tänä päivänä se on mahdotonta. Mutta aikaisemmin urheilu on organisoitunut hyvin vahvasti lapsilähtöisesti. Emeritus piispa Wikström oli eräässä samassa tilaisuudessa puhumassa. Hän sanoi, että ei hänenkään lapsuudessaan vanhemmat sotkeutuneet heidän urheiluun. Korkeintaan ostivat sen jalkapallon, jolla pelattiin. Rafael Helanko, joka tutki 50-luvun alussa turkulaisia poikasakkeja ja sosiologi, osoitti sen, että kuinka urheilu organisoitui alhaalta päin niiden poikien tekemisistä Turun eri asuntoalueilla ja kuinka siitä sitten siirryttiin urheiluseuratoimintaan. 70-luku erityisesti Suomessa oli hyvin merkittävää siinä mielessä, että urheilu tieteellistyi. Kuten huomaatte, olen laittanut sen kuitenkin lainausmerkkeihin, mutta se tieteellistyminen tarkoitti sitä, että alettiin entistä määrätietoisemmin puhumaan urheilijan urasta, jolla tarkoitettiin sitä, että lapsiurheilun tuli palvella sitä, että lapsesta tulee jossakin vaiheessa huippu-urheilija. Lea Pulkkinen viittasi omassa alustuksessaan erinomaisesti tämänkaltaiseen ajatteluun. Olin tunnistavani just tämän kaltaista ajattelua. Ja tässähän on ongelmana se jo lähtökohtaisesti, että jos näin ajatellaan, niin lapsi on välineellistetty palvelemaan jotakin isompaa tavoitetta kuin sitä, että olisi mukavaa ja urheilu olisi lasta varten. 20,
2000-luvulla on menty entistä enemmän siihen, että lajit ovat ryhtyneet rakentamaan omia urheilijapolkujaan. Ja tämä on johtanut myös siihen, että lajit kilpailevat harrastajista entistä voimakkaammin, jolloin entistä varhaisemmassa vaiheessa pyritään saamaan lapset nimenomaan lajinomaiseen urheilutoimintaan. Ja tällä on tietysti omat seurauksensa. Voi olla, että käytännöt yksipuolistuvat jo lähtökohtaisesti, ja tämä välineellinen ajattelu saattaa voimistua entisestä. No, jos katsotaan sitten tällaista normitusnäkökulmaa, jota sosiologit mielellään sitten niin katselevat, niin liikuntalain toisessa pykälässä sanotaan kirkkaasti niin, että lain tavoitteena on edistää eri väestöryhmien mahdollisuuksia liikkua ja harrastaa liikuntaa. Myös sanotaan niin, että tavoitteena on eriarvoisuuden vähentäminen liikunnassa. Ja sitten ihan lakitekstistä suoraan, tavoitteen toteuttamisessa lähtökohtina ovat tasa-arvo, yhdenvertaisuus, yhteisöllisyys, monikulttuurisuus, terveet elämäntavat sekä ympäristön kunnioittaminen ja kestävä kehitys. Se on aika painavaa tekstiä, mitä tähän on kirjattu. Ja muunkin normiston kautta voidaan lapsiurheilua toki lähestyä. Me voidaan katsoa esimerkiksi ihan yleismaailmallisia sopimuksia, joissa sovitaan siitä, miten lapsia tulisi kohdella, mikä on lapsuuden tila tässä meidän maailmassa. Mutta tämä on aika painava teksti, mitä liikuntalakiin on kirjattu. Ja voidaankin kysyä, toimitaanko silloin, kun näitä epäkohtia nousee esiin, toimitaanko silloin liikuntalain hengessä. Toki, niin kuin sanoin, niin kaikki muukin normittaminen säätelee ja sen pitäisi säädellä lapsuuden urheilua. No sitten tähän seuraavaksi esitän hieman sosiologista tulkintaa. Siinä on maaliskuussa tilaisuus nyt sanoa, että maaliskuussa olen pohtinut näitä samoja asioita maaliskuussa ilmestyvässä teoksessa Liikkumisen sosiologia, jossa pyrin laajentamaan näkökulmaa sillä tavalla laajemmaksi, että ei katsota vain kapeasta urheilun näkökulmasta. Vaan kun me otamme liikkumisen käsitteen, niin me katsomme kaikkea sitä fyysistä aktiivisuutta, joka sisältyy ihmisten elämään. Mehän aikuisliikunnan osalta esimerkiksi tiedämme hyvin, että kaikkein yleisimmin käytettyjä aikuisten liikkumisympäristöjä ovat kevyen liikunteen väylät. Ja silloin on kysymys isosta asiasta, yhdyskuntasuunnittelusta, minkälainen todellisuus rakennetaan, joka tukee fyysistä aktiivisuutta. Mutta näin on myös lasten osalta. Jos katsotaan lapsiurheilun määrittäjiä, tuossa aikaisemmin viittasin jo se, että tavoitteellisuus on entistä kirjavampaa, meidän pitää räätälöidä näitä toimintoja entistä enemmän, niin tämä kuvio, jonka tässä esitän, niin havainnollistaa sen, että minkälainen kokonaisuus tämä lapsiurheilu tänä päivänä on. Ja en nyt ryhdy yksityiskohtaisesti käymään tätä läpi, mutta periaatteessa siellä on näin, että siellä yläpuolelta löytyy nuo julkisen sektorin toimijat, eli valtion hallinto määrittää jo lähtökohtaisesti, normittaa liikuntalain ja muun kautta näitä asioita, kunnalliset päättäjät, joiden merkitys muuten tulee korostumaan, että jos Suomeen nyt tämä uusi sote-uudistus tehdään, niin nämä asiat, jotka liittyvät liikuntaan ja myös lasten liikuntaan, ne jäävät kuntien tehtäväksi. Sivistyspalvelut jäävät kuntiin ja silloin ei ole yhtään samantekevää, miten kunnat satsaa ja minkälaisia edellytyksiä ne luovat sitten myös lasten urheilulle ja liikunnalle. Koulu, oppilaitokset, toveripiiri, lähiyhteisö, markkinat lisääntyvässä määrin vaikuttavat sitten siihen, että minkälaiseksi lapsuus määrittyy. Markkinat on tunkeutuneet hyvin vahvasti myös urheilun ja liikunnan alueelle ja hyvin varhaisiin vaiheisiin. Ja sitten tietysti niin järjestöt, urheiluseuran toimijat, lasten vanhemmat ja se hyvä ohje, että niin kuin eräs psykologi, vanhemmuutta tutkinut psykologi sanoi, että olisi korrektia kysyä lapsilta itseltään ainakin heitä itseään koskevista asioista.
Ja silloin kun kysytään, että onko urheilu lasta varten, niin tämä kysymys on varsin perusteltu. Tommi Hoikkala, nuorison tutkija, sanoi jo 2008, että kommunikaatioketju naapurusteen, tarhojen, kerhojen, koulujen, harrastusseurojen sekä yhdistysten, kotien, perheiden ja nuorten pienryhmien välillä ei toimi ongelmitta. Tarvittaisiin juuriin menevä kasvatuskeskustelu. Ja kun äsken aloitin tämän luennon sillä, että 90-luvulla käytiin tästä monipuolisuudesta ja lajiomaisuudesta vilkasta keskustelua. Mihin se on kadonnut? Missä käydään nyt tämänkaltaista keskustelua? Välillä tuntuu, kun mä näistä asioista puhun, että olen niitä harvoja niin kuin vastatuuleen huutajia. Mutta mä mielellään olen myös siinä roolissa. Näitä tekijöitä sitten, kun sosiologisesti tulkitaan, niin mikä tähän on sitten johtanut? Yksi seikka on tämä urheilukulttuurin vahva eriytyminen. Huippu-urheilusta on tullut ammattikäytäntö, jossa urheilutuote, on se sitten yksittäinen urheilija tai joukkue, urheilutuote muodostaa yhdessä median ja markkinoiden kanssa tiiviin kolmeyhteyden. Ja millä siellä edetään? Siellä edetään markkinoiden logiikalla. Se on puhdasta markkinalogiikan mukaista toimintaa. No, mites lapsi- ja nuorisourheilun osalta? Kyllä kai me ajattelemme, että jos se on kasvatuksellista toimintaa ja siellä toimisi kasvatuksen logiikka, niin se pitäisi olla liikkumiseen ja yhteiskuntaa sosiaalistavaa toimintaa. Näin olisi hyvä ajatella. Ja silloin myös se jääkiekkoihminen ajattelisi näin, että on muitakin syitä pitää se kolmannes mukana, kun että he ovat maksajaroolissa siellä tilanteessa. Pahimmillaan ollaan sitten tässä erityneessä tilanteessa se, että lapsiurheilijat ovat järjestelmälle lupauksia ja sijoituksia. Tämä on aika karmea ajatus, jos sen ihan pohjiin asti ajattelee. Mutta se, mitä tästä seuraa, on se, että tällainen eriytynyt liikkumiskulttuuri ja urheilukulttuuri, se edellyttää sitten eriytynyttä moraaliperustaa. Me toimimme eri moraalilla lasten ja nuorten kanssa kuin tässä ammattimaisessa huippu-urheilussa. Ja tämä on ollut Suomessa hankalaa, että varsin pitkään meneteltiin niin, ettei tunnustettu sitä, että huippu-urheilu on ammattitoimintaa. Ja siellä toimitaan markkinoiden logiikan mukaan. 80-luvulle asti vielä Suomen olympiakomiteassa vastustettiin ajatusta, että huippu-urheilu on ammattimaista toimintaa. Koska olympialiike oli sitoutunut amatöörikäytäntöihin. Muualla on menty 1800-luvun lopusta ihan ammattilaislogiikalla. No, Jürgen Habermas antaa meille sitten sosiologi niin yhden näkökulman sitten tähän kokonaisuuteen. Ja hänellä on tämä jaottelu tähän systeemimaailmaan ja elämismaailmaan. Ja tämä Habermasin ajatus systeemi- ja elämismaailmasta sovellettuna urheiluun tarkoittaa sitä, että tämä aikuislähtöinen systeemimaailma pyrkii ottamaan kontrolliinsa ja hanskaansa lapsuuden sosiaaliset ja fyysiset tilat. Ja tämä on sitä logiikkaa, jolla lähdetään rakentamaan lapsista ja nuorista huippu-urheilijoita. Eihän silloin välitetä koko joukkueesta. Jo silloin 90-luvulla yksi kovan tason jääkiekkovalmentaja sanoi, että heille riittää se, että heidän junioreista yksi nousee edustusjoukkueeseen. Yksi nousee edustusjoukkueeseen. Jali Westergaard kysyi, mitä tekevät ne muut? Mitä ne muut tekevät? No, se ei systeemiä kiinnosta. Systeemimaailmaa sellainen näkemys ei välttämättä kiinnosta. No, me nyt nähdään sitten selkeästi se, että lapsilla on tämä oma elämismaailmansa, ja se on usein aikuisten tavoittamattomissa. Sosiologit puhuvat myös lapsuuden neljännestä tilasta kaikkinensa, jonne sisältyy paljon sitten epätavanomaista oppimista. Ja nyt tämä sosialisaatiotodellisuus, jossa lapset ovat, niin se voi törmätä aika lailla sellaiseen perinteiseen urheilukäytäntöön, jossa autoritäärisesti pyritään lapsi sosiaalistamaan johonkin tavoitteeseen, joka on hyvin kaukana. No, kun on tutkittu näitä nuorten urheilupolkuja, ja tämä on nyt osoitus siitä, että miten se elämismaailma siellä toimii. Outi Aaressola teki 2016 ohjauksessani väitöskirjan, jossa hän tutki näitä urheilupolkuja.
niin ei ole olemassa yhtä. Jos urheiluorganisaatiot pyrkii rakentamaan, että lajissa on yksi urheilupolku, niin Outi Aaressola osoitti, että niitä voi olla esimerkiksi 48 erilaista polkua. Eli se lasten elämysmaailma sitten kuitenkin ohjaa sitä tekemistä. Ja 4 tällaista pääpolkua sitten, jotka siellä oli nämä lajikulttuuriin kasvaneet, joissa oli usein kotitausta, vei eteenpäin sitä lajiharrastusta. Sitten oli näitä urheilutaitureita. Me tiedämme, jokainen kun me olemme toimineet, minunkin peruskoulutus on lapsiryhmä, niin mä kyllä siitä ryhmästä tunnistan nämä fyysisesti taitavat hyvin nopeasti. Ne on niitä urheilutaitureita. Sitten on niitä ajelehtiä, jotka ei tiedä mitä ne tekee. Ja sitten ne jossain vaiheessa niin kuin katsoo, että sportti on mun juttu. Ja sitten on näitä kiinnikkuroijia, jotka on myöhäisherännäisiä urheilun alueella. Mutta tämä osoittaa vaan sitä, miten moninainen se kenttä on. Ja miten paljon siellä sitten tarvittaisiin niin kuin ymmärrystä kaikkinensa. Kati Kauravaara puolestaan sitten, joka kuvaa myös tätä elämysmaailman todellisuutta, tutki ammattioppilaitosten nuoria. Ja hän havaitsi niin kuin 5 sellaista piirrettä, jotka säätelee heidän elämäänsä. Hetkessä eläminen, ei ajateltu huomista enemmälti. Kiireettömyys, ei ole mihinkään kiire. Sitten vapaa-ajan runsaus, joka merkitsee sitä, että siellä pystyy tekemään monenlaisia asioita. Kati sanoi, että hän ymmärsi sen, että miksi niin kuin tämä nuorisoporukka niin istuu viereisessä autossa ja katsoo 4 tuntia viereisen auto uusia pölykapseleita. Mielenkiintoinen havainto kenttätutkimuksessa. Ja mahdollisimman vähällä pääseminen sekä kavereiden merkitys kaikkinensa. No, mä hyppään tuon siinä menee aika on rajallista. Myös tämä nuorisokulttuurisen liikkumisen esimarssi osoittaa sitä, että sellaisella vahvalla autoritaarisella otteella hommat ei hoidu. Tämä nuorisokulttuuri tällaisena 4. tilana merkitsee sitä, että Anni Rannikko on väitöskirjassaan sen erittäin hienosti osoittanut. Siellä on tällainen 3V:n ohjelma. Eli lapset ja nuoret satsaavat vahvasti vapauteen, johon pitää sisältyä luovuutta, tyylittelyä ja kehittymistä. Vertaisuutta, eli tällaista vertaisoppimista. Ja sitten tietynlaista vastakulttuuria, jolla tehdään eroa valtavirtaan. Ja tämä on se seikka, joka selittää nuorisokulttuurista liikkumista, kuten esimerkiksi skeittailua, playdailua tai tämän kaltaisia asioita. No, nyt minä sitten kysyn, että onko muutos mahdollista? Mä väitän, että on mahdollista ja jotakin täytyy tehdä. Tarvitaan juuriin menevää kasvatuskeskustelua, mutta myös toimia. Eli lapsilähtöisyys. Sillä tavalla ajateltuna, että lapset nähdään yhteiskunnallisina vaikuttajina. Että he jo omalla olemassaolollaan vaikuttavat asioihin. Pikkulapsitutkimus osoittaa sen erinomaisen hyvin, että se pienen ihmisen ilmestyminen yhteisöön muuttaa ratkaisevasti kaiken. Minulla on ollut erinomaisen hieno tilaisuus olla vähän aikaa ukkina. Ja silloin kun se pienimmäinen suvussa tulee, niin silloin pannaan konttahousut jalkaan ja sitten niin kuin maailma muuttuu. Toinen seikka. Meidän varmasti kannattaisi ajatella niin, että me tällaisesta kapeasta menestysnäkemyksestä pyrkisimme laajempaa hyvinvointitulkintaa. Että me katsottaisiin myös 1/3 niistä lapsista ja nuorista. Tähän me on esimerkkiin viitaten. Lisäksi sitten on varmasti niin, että kun tämä on tullut tehokkaammaksi, tämä mylly, mikä jauhaa nyt näitä urheilutuloksia, niin mä sanoisin näin, että ymmärryksen lisääminen lapsesta ja lapsuudesta on äärettömän tärkeää. Ja tätä tarvitaan valmentaja- ja ohjaajakoulutukseen. Ehdottomasti. Lisäksi on hyödyllistä lapsi- ja nuorisokulttuurien tunteminen. Ne kohtaavat lapset entistä varhaisemmin. Ja sitten, mitä tuossa tarkoitan tuolla lopuksi, tuolla lapsilähtöisen elämismaailman tukikäytännöillä. Eli sitä, että silloin kun tehdään esimerkiksi kunnallista tai julkista tukipolitiikkaa, otetaan tällainen laaja näkökulma huomioon. Minä kiitän. Kiitoksia.
Vitkonen. Meillä on todella hienoja aineksia tässä jo karttunut lapsituntemuksen lisäämiseksi. Ja nyt me sitten kuulemme vielä professori Liisa Keltikäs-Järvisen analyysin siitä, että onko tämä koulu lapsen kehitystä vai pedagogisia kokeiluja varten. Ole hyvä. Niin, hyvät kuulijat. Esitän todella tämmöisen kysymyksen, että onko koulu nyt riittävästi tällä hetkellä lasta varten? Hetkinen, mistä tämä menee eteenpäin? Nyt mä aloitan johtopäätöksestä. Yleensä johtopäätös on viimeisenä, mutta tämän esitykseni tarkoitus on päätyä tällaiseen väitteeseen, että onko uudistuksilla nyt vaara rakentaa semmoinen koulu, jossa tämmöiset oppimisen kannalta sekundäärit ominaisuudet ohjaavat liian paljon koulumenestystä. Ja syntyykö tästä sitten tämmöinen uusi ja tiedostamaton epätasa-arvo? Tiedostetulla epätasa-arvolla tarkoitan sitä, että me tiedämme hyvin, että lapsen kotitausta, vanhempien koulumenestys, nämä asiat vaikuttavat. Mutta olemmeko me rakentamassa nyt semmoista koulua, jossa on taustalla tämmöinen asia, mitä me emme huomaa tasa-arvon uhkaksi, epätasa-arvon lähteeksi. Ja väitän näin, että, tai esitän ainakin epäilyksen, että tämmöinen uusi epätasa-arvo muodostuisi näiden uudistuksen kautta sillä tavoin, että vanhempien rooli kasvaa ja synnynnäisen temperamentin rooli kasvaa. Ja nyt en tarkoita vanhempien roolilla tätä, minkä me tiedämme, kuinka vanhemmat tuovat motivaatiota ja kuinka tämä SES, eli tämmöinen sosiaalis-ekonominen asema perheessä, me tiedämme sen vaikuttavan, vaan vanhempien sellainen konkreettinen rooli, mikä ei välttämättä näy, eli kuinka paljon vanhemmat tekevät työtä konkreettisesti lapsen läksyjen ja koulun ja kouluvalintojen ohjaamisessa. Ja sitten toinen, synnynnäisen temperamentin rooli, joka tällä hetkellä entistä enemmän vaikuttaa lapsen koulumenestykseen. Miksi väitän tällä tavoin? Ensinnäkin tämä, että meillä pedagogisia näitä uudistuksia, niiden pohjalla on liian voimakkaasti sellainen lapsikäsitys, joka ei vastaa kehityspsykologian käsitystä lapsesta. Ja tässä on jo tämä itseohjautuvuus ennen minua muutamaan kertaan mainittu, mutta se kulminoituu tässä itseohjautuvuudessa, eli opettajaohjauksen vähentymisessä ja hyvin varhaisessa itsenäisten päätösten mahdollisuuksien antamisessa lapselle. Ja toinen on tämä uudet tutkimuksen vastaiset oppimisympäristöt. Meillä on paljon tämmöisiä kokeiluja, joissa kansainvälinen tutkimus hyvinkin ilmeisesti, hyvinkin selkeästi näyttää, että ne eivät tue oppimista ja nimenomaan ne eivät tue heikompien lapsien oppimista, vaan ne aiheuttavat epätasa-arvoa oppimistuloksiin. Mihin tämä väite perustuu? Hyvin usein sanotaan näin, että eihän tämmöistä voi vielä väittää, koska nämä uudet oppimissuunnitelmat ja nämä uudistukset, eihän niiden vaikutukset vielä näy. Meillä on semmoinen harhainen ajattelu, että jos me tutkimme esimerkiksi päivähoidon vaikutusta, niin sen tutkimuksen täytyy tapahtua nimenomaan päiväkodissa. Eihän se näin ole, vaan jos me tiedämme, että tilanne on tällainen, melua on näin paljon, niin meillä on suuri määrä muuta tutkimusta. Tutkimusta stressin vaikutuksesta aivoihin, tutkimuksesta kroonisen stressin vaikutuksesta. Me voimme käyttää olemassa olevaa tutkimustulosta. Ei tarvitse niin, että me tutkimme juuri tietyssä tilanteessa juuri samaa asiaa, vaan me käytämme olemassa olevaa tiedettä hyväksemme. Ja nyt meillä on tällä hetkellä tilanne se, että me voimme osoittaa, että tiettyjä ongelmia on syntynyt. Kuilu hyvien ja huonojen oppilaiden välillä on kasvanut.
Perhetaustan vaikutus on tullut entistä suuremmaksi, tyttöjen ja poikien välinen ero on kasvanut, PISA-tulokset ovat laskeneet. Ja vaikka me emme voi vielä katsoa sitä, että kuinka nämä uudistukset ovat vaikuttaneet, niin me voimme olemassa olevan tutkimustiedon varassa löytää yhteyden näiden uudistusten, niiden ideoiden ja periaatteiden, mitä tässä uudistuksessa tapahtuu, niiden ja näiden ilmiöiden välillä. No nyt esitetään usein hyvin tämmöisiä vasta-argumentteja, esimerkiksi tämän tapaisia, että koulun täytyy uudistua tähän suuntaan. Ja työelämän muutokset on yksi tämmöinen hyvin voimakas mantra, mitä esitetään. No kun me puhumme ennakoimattomasta tulevaisuudesta ja työelämän muutoksesta, niin siinä on ristiriita, kun me sitten ajattelemme, että me nykytiedolla kasvattaisimme näitä työelämän muutoksia varten. Lea Pulkkinen mainitsi erinomaisesti omassa esityksessään juuri tämän, että jos me kasvatamme muutoksiin lapsia, niin me emme voi kasvattaa niitä tämänhetkisen tiedon varassa, vaan silloin meidän täytyy kasvattaa luovuutta, innovatiivisuutta, mielikuvitusta, tämän tapaisia asioita, millä lapsi sitten valmistuu kohtaamaan ne muutokset. Me emme voi antaa hänelle selkeitä taitoja, että nämä ovat sitten ne, jotka auttavat lasta muutoksissa. Siis tämä ajatus työelämän muutoksista, niin se jää tällä hetkellä aika tyhjäksi puheeksi, koska ensinnäkin emme elä nyt aikaa, jossa kaikki muuttuu. Olemme aina eläneet aikaa, missä kaikki muuttuu. Emmekä me osaa ennustaa, mitä tulevaisuudessa tarvitaan, mutta näyttäisi siltä, että me emme pysty parhaalla mahdollisella tavalla vastaamaan siihen, mitä työelämä sit myöhemmin vaatii. Ainakaan se puhe työelämän muutoksista ei vastaa niitä toimenpiteitä, mitä tällä hetkellä tehdään ja millä tavoitellaan kykyä selviytyä työelämän muutoksesta. Sitten on tämmöinen mielenkiintoinen keskustelu, joka aina herää, että ikään kuin kaikki uudistuksia kritisoivat, ikään kuin toinen vaihtoehto olisi mennä jonnekin tavattoman kauas taaksepäin ja kieltää kaikki uudistukset. Eihän siitä ole kysymys. Nämähän ovat ne lauseet, mitkä jokainen varmasti on kuullut, kuinka entinen koulu on ollut sellainen, missä yksi paasaa ja muut kuuntelevat, yksi kaataa kannulla päähän oppia. Ja minä kysyn, että missä tällaisia kouluja on ollut? Missä on ollut sellaisia kouluja, missä ei ole kuunneltu oppilasta, missä ei ollut vuorovaikutusta opettajan oppilaan välillä, missä opettaja ei ole kyennyt soveltamaan opetuttuja tietoja ja nostamaan ilmiöitä esille? En minä ole tällaista koulua tavannut. Ja samalla minä kysyn, nyt kun puhutaan näin, mitenkä yksi paasaa ja muut kuuntelevat, niin mihin hävisivät ne maailman parhaat opettajat? Kun tähän saakka olemme puhuneet, että kuinka hyvät opettajat meillä on. Meillä on maailman parhaat, meillä on maailman paras koululaitos. Mihin he ovat yhtäkkiä hävinneet, miten heistä on tullut paasaajia, jotka vaan kannulla kaatavat oppia. Nyt tämä, mainitsin äsken tässä nämä kaksi asiaa, mitkä asettavat tällä hetkellä haasteen. Kyseenalaistavat ainakin tätä uudistusten vauhtia, ellei uudistuksia kokonaan. Ensimmäinen on tämä, että käsitys lapsesta ei kaikin osin vastaa sitä käsitystä, minkä tutkimus lapsesta antaa. Ja konkreettinen esimerkki on tämä itseohjautuvuus. Tässähän on, nyt voidaan tietysti lähteä käymään loputonta keskustelua siitä, että mitä sillä oikeasti on tarkoitettu ja milloin on ollut ylilyöntejä ja niin edelleen. Mutta minulla on omalla pöydälläni vino vanhempien ottamia tällaisia yhteydenottoja, joissa kerrotaan, kuinka esimerkiksi 7-vuotiaalle lapselle, joka siis periaatteessa ei vielä osaa lukea, vaan jonka tulee opetella lukemaan, niin hänelle annetaan maanantaina nippumonisteita, joista hän saa tehdä mitä haluaa, milloin haluaa, millä vauhdilla haluaa, keskittyä johonkin, tehdä kaikki tehtävät, tehdä vain muutama tehtävä, kunhan ne on perjantaina tehty. No tämä on tietenkin ääriesimerkki, mutta tämä on kuitenkin tosiasia, eikä fiktio. Ja tämän tapaisia, jossa tässä rikotaan sitä käsitystä, sitä tietoa, mikä meillä on pienestä lapsesta, mutta huomasitte tämän edellisen puhujan, minkälainen on murrosikäinen. Ei se itseohjautuvuus ja päämäärätietoisuus,
ensimmäiseksi motiiviksi ole murrosikäiselläkään vielä noussut. No, mitä me nyt, en lähde nyt sen tarkemmin puhumaan yksityiskohtia, nostan vain esille tämän itseohjautuvuus. Että ennen kaikkea tarkoitan nyt itseohjautuvuutta ja siihen liittyvää käsitystä lapsen tämmöisestä, on väärin sanoa ehkä liiallisesta luottamuksesta lapseen. Kyllä me lapseen luottaa voimme, mutta vääränlaisista odotuksista siihen nähden, mikä on sen ikäisen lapsen kehitystehtävä. Tässä on sama kuva, mikä on jo teille kerran näytetty. Kuinka aivot kehittyvät? Me tiedämme sen, että itseohjautuvuus on ennen kaikkea yhteydessä aivojen otsalohkon kehitykseen. Ja teille jo kerrottiin vähän aikaa sitten, että otsalohkot kehittyvät, se ovat se viimeinen aivojen kehityksen vaihe. Ja oikeastaan ne saavuttavat tuon sinisen värin vasta tuossa varhaisessa aikuisuudessa, noin 20 ikävuoden aikana. Ja kun me katsomme nyt sitten, kuinka tavattoman vihreät nuo aivot ovat siinä iässä, kun me käytämme jo sitten semmoisia pedagogisia malleja, joissa lapselle annetaan paljon vastuuta siitä, mitä hän opiskelee ja millä tahdilla ja kuinka paljon hän opiskelee, kenen kanssa hän opiskelee, missä tilassa hän opiskelee. Me puhumme näistä yksilöllisistä opintopoluista siinä vaiheessa, jolloin lapsen kehitys ei vielä anna siihen mahdollisuutta, vaan jolloin hän tarvitsee vahvasti aikuisen opettajan tukea. Samalla tavalla kognitiivisen kontrollin kehitys, siitä muodostuu aivan samanlainen käyrä. Tuossa 20-vuotiaana se alkaa saavuttaa tuommoisen tason, millä se sitten pysyy. Ja tähän kognitiiviseen kontrolliin, siihen kuuluvat tämmöiset koulun ratkaisujen kannalta hyvin tärkeät asiat, kun itsekontrolli, kyky tarkkaavuuden suuntaamiseen, kyky pitkäjännitteiseen työskentelyyn ja nimenomaan tämmöinen lyhyen mielihyvän tavoittelun väheneminen ja jännityshakuisuuden, elämyshakuisuuden väheneminen. Sehän kehittyy, tämä kehittyy vielä varhaisaikuisuudessakin ja se kehittyy pitkän aikaa, ja tämä kehitysvauhti on huima, mutta kun me katsomme tuota lähtökohtaa tuossa vielä 10-vuotiaana murrosiässäkin, niin voisi sanoa näin, että resurssit ovat rajalliset. Sitten jos tässä puhuin tästä ihmiskäsityksestä, tutkimuksen vastaisesta käsityksestä siitä, mikä on kunkin ikäisen lapsen kehitystehtävä, mitä lapsilta voidaan vaatia, niin nyt siirryn ympäristöön. Ja nyt me tiedämme yleisesti näin, että näitä uusia suunnitelmia, uusia ympäristöjä, ensinnäkin me tiedämme sen, että ensimmäinen tarkoitus ei välttämättä ole ollutkaan tämmöinen mahdollisimman tehokas oppimisympäristö, vaan ei voida kieltää sitä, etteikö säästötoimillakin olisi tässä merkitystä. Tämmöiset jatkuvasti muunneltavat tilat, joissa on hyvin vähän selkeitä luokkahuoneita, niin totta kai ne ovat taloudellisesti tehokkaampia kuin vanhanaikaiset, lainausmerkeissä vanhanaikaiset selkeät luokkatilat. No, me tiedämme yleisesti tästä näin, että mitä enemmän on vaihtuvuutta, mitä enemmän on ennakoimattomuutta tai vaikkapa jopa ennakoitavaa vaihtuvuutta, mutta pelkästään se, että rutiinien puute on vähäistä, ohjauksen puute on vähäistä ja kaikki vaihtuu ympärillä. Opettajat vaihtuvat, oppilasryhmät vaihtuvat, tilat vaihtuvat, niin tällä on tämmöinen yksiselitteinen päävaikutus, että se heikentää oppimistuloksia. Se heikentää oppimistuloksia kaikilla, koska silloin menee energiaa näiden erilaisten vaihtuvien tilanteiden käsittelyyn ja niistä selviämiseen. Ja yhteisön erityisen selvä riskiryhmistä. Nyt mä haluaisin kiinnittää huomiota tähän lauseeseen, että erityisen selvä riskiryhmissä. En ole jatkuvasti tätä kertonut, en joka yhteydessä tuonut tätä esille, mutta kun luemme näitä yksittäisiä tutkimuksia vaikkapa opettajan vaihtuvuudesta ja mitä tutkimuksia on valtavasti, aina tulee tämä sama. On negatiivista vaikutusta,
on lähes merkitsevä negatiivinen vaikutus, mutta vaikutus on erityisen selvä riskiryhmissä. Ja tämä on se asia, minkä haluan nostaa esille sen takia, että lähdin liikkeelle siitä, että onko meidän koulumme tämmöisiin perusperiaatteisiin kuuluva tasa-arvo uhattuna. Että olemmeko me matkalla, voimakasta vauhtia matkalla sellaiseen kouluun, jossa siis tämmöiseen kaksihuippuiseen tulokseen, jossa ovat selvästi hyvät ja huonot erikseen. Ja nyt näyttäisi siltä, että nämä uudistukset, mitä meillä viedään läpi, niin tutkimustulokset kyllä viittaavat siihen, että aina kerrotaan, että erityisen selkeä yhteys riskiryhmissä. Mitä ovat riskiryhmät? Riskiryhmät ovat semmoisia, joilla on tiettyjä oppimisvaikeuksia, hyvin voimakas ADHD, voimakas Aspergerin syndrooma, erilaisia kognitiivisia häiriöitä, mutta riskiryhmän muodostavat myöskin lapset, joilla on erittäin epäedullinen lähtökohta kotoa, koulutuksellinen lähtökohta, vähän mahdollisuutta vanhemmilla antaa tukea, ja riskiryhmän muodostavat myöskin maahanmuuttajat. On muuten huomattava tässä yhteydessä, että Suomessa on OECD-maista suurin ero kantaväestön ja maahanmuuttajien välisessä opintomenestyksessä, joka on asia, johon täytyisi ajoissa kiinnittää huomiota. Siis todellakin OECD-maiden suurin ero kantaväestön ja maahanmuuttajaperheiden lasten välillä. Ja kiinnittää huomiota siinä vaiheessa, kun siitä ei ole vielä tullut minkäänlainen laajempi ongelma, jolloin voidaan asioihin vielä, voidaan tätä tasa-arvoa lisätä. No sitten tässä nämä tutkimukset ovat pääasiassa suuntautuneet aina siihen, että mitä oppimisessa tapahtuu, koska tämä oppimisen mantra on meillä niin voimakas. Ja vähemmistötutkimuksissa tarkastelee sitä, että mitä tapahtuu oppilaiden psyykkiselle kehitykselle ja sosiaaliselle kehitykselle. Ja ne vaikutukset ovat vielä voimakkaampia. Koska opettajien mahdollisuus havaita oppilaan mahdollista tipahtamista, syrjäytymistä, ongelmia psyykkisessä kasvussa, se ei vähene, vaan se oikeastaan häviää kokonaan, jos hänellä on suuri joukko, jos ei hänellä ole edes sitä luokkaa, missä hän pystyy seuraamaan oppilaita. Siis opettajien tietty tehtävä, eli opettajan tehtävä kasvattaa, ohjata oppilaan psyykkistä kehitystä, mahdollisuudet vähenevät. Ja me tiedämme myöskin sen, että avoimet tilat lisäävät kiusaamista. Tämä on se perussääntö. Ja mistä se johtuu? Eihän se siitä avoimesta tilasta johdu, vaan se johtuu tietenkin siitä, että opettajajohtoisuus ja opettajan mahdollisuus seurata tilannetta vähenee. Voisi sanoa näin, että nämä uudet uudistukset selkeästi johtavat siihen, että opettajat asetetaan entistä suurempien vaatimusten eteen. Näillä ei tueta opettajan mahdollisuutta tehdä hyvää pedagogista työtä, vaan näillä lisätään sitä vaikeuksien ja haasteiden kuormaa, mikä opettajille tulee. Ja nimenomaan haluan korostaa sitä, että eihän avoin tila, eihän se tila ole se asia, joka johtaa kiusaamiseen, vaan se johtaa, vaan selitys on juuri tämä opettajan vaikutuksen mahdollisuuden vähentyminen ja sen seurauksena sitten opettajan työkuorman lisääntyminen. Nyt mennään temperamenttiin. Jos ensiksi esitin sillä tavoin, että kaksi asiaa, jotka alkavat tuottaa epätasa-arvoa, toinen oli siis se, että kuinka paljon vanhemmat ovat mukana lapsen koulunkäynnissä, kuinka paljon vastuuta siirtyy vanhemmille ja mitä enemmän ja mitä varhaisemmin, mitä laajemmassa määrin pedagogiikka käyttää pohjanaan itseohjautuvuutta, niin sitä enemmän vanhemmat käyvät koulua lapsen kanssa. Minusta on huolestuttava ilmiö ja täysin vaiettu ilmiö se, kuinka paljon tällä hetkellä käytetään jo kotiopetusta. Siis että kotona käy jo yläasteella kotiopettaja preppaamassa lasta pääsemään hyvään lukioon. Tämä on varmaan vasta ilmiö, joka on pääkaupunkiseuduilla ja tietyissä perheissä, jotka haluavat lasten menestystä, mutta tämä saattaa olla ilmiö, joka lisääntyy ja sehän jos mikä tietenkin lisää
lisää sitten epätasa-arvoa. Mutta joka tapauksessa se, kuinka paljon vanhemmat ovat mukana lapsen valinnoissa, näissä ainevalinnoissa, kuinka paljon ne ohjaavat, tämä rooli on selkeästi lisääntynyt. Sen seurauksena, että opettajajohtoisuus vähentyy ja otetaan liian voimakkaasti ja ylilyönnein käyttöön tämmöinen itseohjautuvuus. Ja sitten seuraavaksi sanoin, että tämmöinen epätasa-arvon lähde on synnynnäinen temperamentti. Ja tämä taas kytkeytyy kyllä tähän äsken puhumaan asiaan, mutta kytkeytyy vielä voimakkaammin näihin koulun rutiineihin, siis koulutiloihin, tapaan, kuinka opetus järjestetään, eikä niinkään opetuksen sisältöön, vaan siihen kouluympäristöön. Nyt ennen uudistuksia. Silloin kun, siis me tiedämme sen, että temperamentilla on suuri vaikutus opettajan antamiin arvosanoihin, hämmästyttävän suuri vaikutus. Esimerkiksi oppilaan käytösnumeroiden varianssista temperamentti selittää noin 80%. Semmoiset kuin joustavuus ja aurinkoisuus ja introversio, ekstroversio, ujous, sosiaalinen inhibitio, tämmöiset asiat selittävät käyttäytymisen numeroa. No nyt me teemme tutkimuksen ennen näitä uudistuksia 2000-luvun alussa 4000 koehenkilöllä edustava otos suomalaisia yläasteelaisia ja todettiin näin, että temperamentin vaikutus, tämä selitysosuus kouluarvosanoissa oli todella korkea. Meillä oli jotenkin semmoinen ajatus, että se olisi matalampi kuin mitä kansainvälisesti, mutta se oli korkeampi kuin mitä yleensä kansainvälisesti tulee. No nyt sitten joustavuus, aurinkoisuus, sinnikkyys ja matala intensiteetti, eli siis semmoinen matala intensiteetti tarkoittaa hyvää itsekontrollia ja hyvin matalaa provokatiivisuutta ja semmoinen tasainen käyttäytyminen, ei hermostu mistään. Kun intensiteetti matala, sitten peräänantamaton sinnikäs, aurinkoinen, ulospäin suuntautunut, iloinen, sosiaalinen, joustava. Nämä nostivat kouluarvosanoja ja oikeasti oppimisen kannalta on vain sinnikkyys se, joka on tässä yhteydessä relevantti. Totta kai, jos mitä sinnikkäämpi oppilas on, niin sitä helpommin häneltä sujuu sitten vaikeidenkin asioiden opettelu ja sitä parempi frustraation sietokyky. Kun taas sitten matala joustavuus, korkea aktiivisuus, korkea häirittävyys, joka siis tarkoittaa sitä, että keskittymiskyky on huono, aina eri ärsykkeet kilpailevat keskenään. Kun ihminen tekee jotain, niin uusi ärsyke on aina valmis katkaisemaan sen, mitä hän on tekemässä. Negatiivinen emotionaalisuus, korkea intensiteetti laskivat lapsen kouluarvosanoja ja näiden merkitys pahimmillaan saattoi olla yksi numero keskiarvossa, siis lähes jokaista numeroa söivät jonkun verran. Ja vain häirittävyys ja aktiivisuus ovat relevantteja, joilla todella voidaan osoittaa olevan jonkunlainen yhteys lapsen oppimiseen tai siihen työskentelytapaan, ei oppimiseen, vaan työskentelytapaan. Esimerkiksi negatiivinen emotionaalisuus, siis taipumus olla alakuloinen ja huolestunut ja ahdistunut, sillä oli hyvin korkea korrelaatio matematiikan arvosanaan, vaikka sillä ei pitäisi olla matematiikan kanssa mitään tekemistä. No tämä oli jo siis ennen näitä uudistuksia. Me tiedämme että tällaisia tuloksia tuli ja tämä oli yhteydessä voimakkaasti siihen, että opettajalla on tietty käsitys, millä tavalla ei välttämättä riitä tulokset, vaan myöskin millä tavalla tulee opiskella ja millä tavalla tulee toimia. Ne sitten ilmenee tällaisena ilmauksena kuin tuntiaktiivisuus ja niin edelleen, mitkä kaikki mittaavat ensisijaisesti oppilaan synnynnäistä temperamenttia. Ja synnynnäiset, en lähde kertomaan nyt enempää temperamentista, totean vain, että ne ovat siis synnynnäisiä taipumuksia, eivät valmiita luonteenpiirteitä, vaan synnynnäisiä taipumuksia, jotka vaikuttavat siihen, mikä on ihmiselle luonteenomainen reagointitapa, luonteenomainen kokemustapa ja millä tavoin hän sitten asioihin reagoi. Ne on erotettava kognitioista, siis muistista, informaation prosessoinnista, koko kognitiivisesta kentästä. Niiden korrelaatio on marginaalinen kognitioihin,
Ne on erotettava tavoitteellisista motivaatioista, niihin ei liity intentiota, ne on asioita, joita ihminen ei päätä tehdä. Ja ne on erotettava sitten aikuisen ihmisen valmiista persoonallisuuden piirteistä, joita taas kulttuuri, kokemukset ja kasvatukset voimakkaasti muokkaavat. No nyt sitten, tämä on tällainen kimara esimerkki tietyistä temperamenttipiirteistä, koska en voi lähteä systemaattisesti kertomaan, että mille temperamenttipiirteille nyt mille temperamenttipiirteille muodostuu haaste näistä uusista kouluympäristöistä, mutta esimerkiksi näille temperamenttipiirteille. Tätä voisin jatkaa pitempään ja voisin hyvin helposti löytää parikymmentäkin kuvaa tähän, mutta nyt mennään tällä tavoin. Silloin kun tilanne on hyvin ennakoimaton, että muutoksia tapahtuu nopeasti, nyt esimerkiksi sain myöskin tällaisen yhteydenoton tällaisesta ajatuksesta ja toimintamallista. Nyt en halua esittää, nyt haluan korostaa sitä, että minä en halua tässä kertoa, että näin koulu on muuttunut. Ja tuoda sitten jotain ääriesimerkkiä tämän väitteeni tueksi. Ei näin. Me tiedämme ihan kaikki, että suurin osa kouluista toimii ihan niin kuin ennenkin. Esitän vain kritiikkiä sellaisia hyvin pitkälle meneviä kokeiluja kohtaan. En kokeiluja kohtaan sinänsä, mutta kokeiluja kohtaan siinä tapauksessa, että ne ovat selkeästi ristiriidassa sen kanssa, mitä me tutkimuksesta tiedämme. Ja minun mielestäni ei oikein voi ohittaa sillä, että se olisi vain yksittäistapaus ja eihän näin joka paikassa ole, koska minusta sellainen puhe, että te on yksittäistapaus ja näin ei ole joka paikassa, niin se on minusta suorastaan, se on nimenomaan juuri haaste tälle saman tasa-arvoisuudelle. Ei saisi olla niin, että oppilas joutuu johonkin sellaiseen kokeiluun, josta hän välttämättä ei ole hän tai hänen vanhemmansa tehneet tällaista valintaa. Kun me Suomessa olemme ylpeilleet ja aiheesta samanlaisella tasa-arvoisella, tasalaatuisella kouluopetuksella. Sehän on ollut meidän yksi meidän valttimme. Niin se, että jos koulumaailma alkaa voimakkaasti eriytyä erilaisiin kokeiluihin, niin silloin näissä kokeiluissa olisi entistä tärkeämpää se, että ne todella pohjaavat johonkin. No tähän ennakoimattomuuteen niin olen muutamastakin koulukokeilusta kuullut sillä tavoin, että oppilailla ei ole lukujärjestyksiä, ei minkäänlaista tietoa, mitä milloinkin opiskellaan, eikä kenen kanssa, eikä missä ryhmissä. Ja tämä alkaa jo ihan siltä alaluokilta 8-9-vuotiaana, vaan oppilaat kokoontuvat, niin kuin erään minulle esitetyn kysymyksen mukaan, että onko tämä hyvä suunnitelma. Oppilaat kokoontuvat 8-90 oppilasta samaan suureen saliin ja siinä kerrotaan, mitä sinä päivänä opiskellaan, minkälaisissa ryhmissä opiskellaan ja kenen opettajan johdolla opiskellaan. No, näin suuri ennakoimattomuus, jossa oppilas ei voi millään tavoin rytmittää sitä, mitä sinä päivänä tapahtuu ja mihinkä hän valmistautuu, että struktuuri puuttuu, rutiinit puuttuvat, niin se asettaa hyvin monelle temperamentille suuren haasteen, mutta ennen kaikkea semmoiselle lapselle, jonka joustavuus on matala. Ja matala joustavuus tarkoittaa vain sitä, että muutokset ovat vaikeita. Ja vain sitä, että niihin menee aikaa. Ei tarkoita matalaa älykkyyttä ja ei tarkoita muutosvastarintaa ja eikä tarkoita mitään muutakaan negatiivista, vaan sitä, että ihmisen turvallisuuden tunteeseen kuuluu tarve, että hän tietää, mitä tapahtuu ja hän pystyy hallitsemaan sen, suunnittelemaan ja ohjaamaan. Ja matalalla joustavuudella varustetulle ihmiselle se on erittäin tärkeää. Jos joustavuus on korkea, niin ei silloin ole niin väliä, mitä on vastassa ja mitä tapahtuu. Ihminen voi saman tien, lapsi sopeutuu saman tien, hänestä se on vain mielenkiintoista ja hauskaa. No, ennakoimattomuus ja rytmisyys, ajan hahmottaminen, näiden puute, se vaikuttaa sellaiseen
tai siis selkeän struktuurin ajan hahmottaminen puute ja kaiken rytmin puuttuminen, se tekee vaikeaksi opiskelun sellaisille lapsille, joiden rytmisyys on korkea. Korkea rytmisyys tarkoittaa sen tarvetta järjestelmällisyyteen. Ihminen toimii aina samalla tavalla. Hänelle tuottaa turvallisuutta, kun lähdetään tiettyyn aikaan mökille. Maidot on tämmöisessä kassissa. Mehut tämmöisessä kassissa, auto pakataan samalla tavalla, tietyllä asemalla tankataan. Hän niin kuin rakentaa tällä tavalla semmoisen turvallisen kuvion ja sitten energia vapautuu muuhun. Ja hänellä on kaikki asiat järjestyksessä, kaikki on selkeästi mapeissa, koskaan hän ei myöhästy, kaikki on hallinnassa. No, tämmöiselle henkilölle ennakoimattomuus on vaikea. Voimakas melu, joka ilman muuta on esimerkiksi avoimien opetustilojen ongelma, niin me tiedämme, että jos lapsen sensitiivisyys on korkea, nimenomaan sensorinen sensitiivisyys on korkea, joka on synnynnäinen temperamenttipiirre, hän tulee keskittymiskyvyttömäksi. Ei tarvitse edes kovin korkea melu olla, kun hän tulee keskittymiskyvyttömäksi. Hän tulee keskittymiskyvyttömäksi jo jatkuvasti vaihtuvista virikkeistä ja suuresta virikkeiden määrästä. Melu vaikeuttaa introvertin työskentelyä. Jos sosiaalinen ympäristö on liian epämääräinen, vaihtuu koko ajan ja nimenomaan edellyttää sitä, että lapsi itse valitsee sen ympäristönsä, niin se aiheuttaa introvertille lapselle vaikeuksia. Nyt minä en puhu marginaali-ilmiöistä, matala joustavuus on noin 30% ihmisiä. Korkea rytmisyys on noin 20, 5, 30. Nyt kun me otamme näitä piirteitä tästä, niin me pääsemme hyvin helposti siihen, että noin puolet lapsista joutuu käyttämään osan energiastaan näiden asioiden hallitsemiseen. Ja se on aina pois sitten heidän kognitiivisesta oppimisestaan ja taidoistaan. Ja tulee muistaa se edellinen kuva, jossa osoitin, että kognitiot ovat riippumattomia. Eli me siis hukkaamme resursseja. No nyt tämän joustavuuden on ottanut sillä tavalla yhtenä mielenkiintoisena asiana tässä esiin, kun tässä on arkipäättelyn ja tutkimustulosten välinen ristiriita. Nyt voisi ajatella näin, että kun kaikki muuttuu, niin matala joustavuus aiheuttaa ongelmia, mutta se onkin päinvastoin. Korkea joustavuus. Lapsi, jolla on korkea joustavuus, hänen oppimistuloksensa huononivat erittäin vaihtelevassa ja avoimessa ympäristössä. Ja tämä on suomalainen tutkimustulos, viimeaikainen suomalainen tutkimustulos. Tälle me emme keksineet mitään muuta selitystä muuta kuin sen, että kun lapsen joustavuus on korkea, niin hän menee koko ajan mukaan, hän ei kykene keskittymään, hän on hyvin altis niille vaihtuville virikkeille, kun taas lapsi, jonka joustavuus on matala, rakentaa jonkunlaisen oman struktuurin, oman maailman, minkä avulla hän selviää. Niin tai näin, niin näistä vaihtuvista ympäristöstä ei hyödykään se lapsi, jonka joustavuus on korkea, mitä me odotamme, vaan hän kärsiikin näistä enemmän. Näin tällä perusteella esittäisin nyt tämmöisen kysymyksen, että rakentaako koulu itse tällä hetkellä ympäristöä, jossa lapsen koulumenestykseen tulee ylimääräisiä vaikuttajia. Ja nimenomaan sellaisia ylimääräisiä vaikuttajia, jotka sitten lisäävät epätasa-arvoa ja jakavat lapsia entistä selvemmin menestyjiin ja epäonnistujiin. Ja tämän takia tässä kerron, että epätasa-arvolla voi olla monta alkusyytä, koska en ole nähnyt missään suunnitelmissa nostettavan esille tämmöistä asiaa, että lapsen synnynnäinen temperamentti, joka on riippumaton hänen kognitioistaan, älykkyydestään, oppimisestaan, motivaatiostaan, siitä saattaakin yhtäkkiä tulla ympäristön takia hänen koulumenestyksensä huonontaja. Ja nyt haluan tässä koko ajan korostaa, että puhun koulun rakenteista, ei opettajista. Ja haluan myöskin nostaa tässä esiin, että tämä opettajajohtoisuuden väheneminen, sen on osoitettu olevan yhteydessä opettajien uupumukseen. Tämän uudistuksen pohjaksi, jos sitä ei pohjata tieteeseen, mihinkä sitä sitten pohjataan? Ja on tullut semmoinen mielenkiintoinen ilmiö, että tämän uudistuksen pohjaksi on esimerkiksi ryhdytty määrittelemään lapsille uusia ominaisuuksia, semmoisia, mitä kehityspsykologia ei tunne. Olen
useammaksikin yhteydessä tekstissä törmännyt semmoisiin tunnetaitoihin, esimerkiksi tällaiseen, että näillä asioilla opetetaan lapselle tunnetaitoja, kuten joustavuus ja ryhmätyökyky. No ei ne ole tunnetaitoja eikä joustavuutta opeteta. Ja kolmanneksi, ja sitten väitetään, että ryhdytään kasvattamaan asioita, joita ei voi kasvattaa. Ja viimeiseksi me näillä määritelmillä voimakkaasti arvotamme persoonallisuutta. Mitä sitten pitäisi tehdä? Esittäisin kaksi asiaa. Tutkimustiedon nostaminen sille kuuluvaan asemaan. Ja en ohittaisi myöskään tätä, että pitkällä kokemuksella varustettujen opettajien arkikokemuksen nostaminen sille kuuluvaan kunniaan. Kiitos. Kiitoksia, Liisa. Liisa Keltikangas-Järvinen, tuli monia asioita, jotka panee miettimään sitä, että mitä meidän oikeastaan pitäisi tehdä, mitä me voimme tehdä tässä vaiheessa lastemme hyväksi. Otetaan siitä muutama ajatus, mutta ensin olisi Hannu Itkäselle täällä katsojan kysymys. Kysymys kuuluu, huippu-urheilun idea olla toistuvasti paras jossakin tyhjän päiväisessä. Mitä tämä ajatus tuo sinulle mieleen, tämmöinen kommentti? Samainen henkilö on kysynyt myös, että voiko opiskelijoiden puitteista tehtyä empiriaa yleistää koululaisiin? No ensinnäkin tähän. Onko sulla mikrofoni? Mulla on mikrofoni täällä. Eikö se kuulu? Joo, kuuluu. Ensinnäkin, niin mä en sillä tavalla halua puhua huippu-urheilua vastaan, mutta sanon, että niin kuin esityksessäni sanoin, että siellä on erilainen moraaliperusta kuin lasten ja nuorten urheilussa ja liikunnassa. Se on ammattikäytäntö ja siinä ei varmasti ole mitään pahaa, jos joku haluaa koetella kykyjään urheilun alueella samalla tavalla kuin voi kulttuurin jollakin alueella. Viulun soitossa, pianon soitossa, maalaamisessa, missä tahansa. Mutta se on sitten hänen niin kuin tällainen ammatillinen valintansa. Ja se tietysti pitäisi minun mielestäni tuoda ilmi, että tämä valinta on hyvin haavoittuva. Et silloin kun kysymys on niin kuin fyysisestä suorituskyvystä, niin yksi loukkaantuminen tai vammautuminen voi olla sitten se tekijä, joka katkaisee uran. Mikä oli se toinen kysymys? Niin tässä oli tämä, voiko opiskelijoiden puitteissa tehtyä empiriaa yleistää koululaisiin? No, tässä nyt on puhuttu niin paljon kehityspsykologiasta ja niin kuin edellisessä alustuksessa temperamentista ja tämänkaltaista kysymyksistä, että tuo kysymys on niin yleinen, että minun kyky ei riitä siihen vastaan. Kyllä. Niin on tietyt yleisinhimilliset asiat ja on ikäsidonnaiset kysymykset ja näitä täytyy tietysti tarkastella sitten niin kuin riittävällä tarkkuudella, kun vastataan. Mutta meillä oli tämä kokonaisteema, että ovatko lapset jääneet kasvatusvirtausten jalkoihin. Ja tässä tuli nyt tämän urheilun osalta hyvinkin selvästi esille se, että kilpailu ja siihen liittyvät aikuiskeskeiset toimintatavat ovat alistaneet lasten omaa leikkimistä ja liikuntaa ja vapautta ja sillä tavalla käsittääkseni lapset ovat jääneet kilpailun jalkoihin tai näiden virtausten jalkoihin ja professori Liisa Keltikangas-Järvinen puhui tästä yksilöllisyyden niin kuin tukahduttamisesta tai että ei oteta huomioon, että siellä jäävät sitten sellaiset lapset näiden virtausten
ja uudistusten jalkoihin, jotka eivät ikään kuin sovi siihen muottiin, että jos olen oikein ymmärtänyt. Mutta kysyisin vielä sitten Silja Martikaisilta sitä, että kun puhuit tästä empatiasta ja tästä aivotutkimusnäkökohdasta, että ovatko sinun mielestä lapset jotenkin jääneet jalkoihin, et oikeastaan ottanut suoraan tähän kysymykseen kantaa, kun puhuit ja esittelit näitä näkökohtia, mutta mikä sinun vaikutelmasi tai käsityksesi on, jos ajatellaan nyt lapsia meidän yhteiskunnassa tällä hetkellä koulussa tai muualla? Joo, kyllä mä olen samaa mieltä ehkä näiden edellistenkin esitysten kanssa siinä, että jos koulua muutetaan tämmöiseksi, missä ryhmäkoot kasvaa ja missä vaatimukset lapsia kohtaan jo hyvin nuorina lisääntyy ja ei anneta tarjota ehkä niitä mahdollisuuksia ja tarjota sitä aikuisten tukea, mitä kuitenkin vielä hyvin pienet lapset paljon tarvitsee, niin silloin on riski siihen, että ei saa samanlaisia kehityksen mahdollisuuksia myöskään. Et tässä on tämmöisiä riskejä, mutta mä uskon myös siihen, että on mahdollisuuksia silloin, kun otetaan näitä asioita esiin ja keskustellaan niistä. Ja niin kuin Liisakin tuossa aikaisemmin puhui, että kysehän ei ole yksittäisistä opettajista tai siitä, että miten opettajat toimii, vaan ehkä enemmän siitä, että minkälaisia mahdollisuuksia annetaan siihen esimerkiksi lasten yksilöllisten tarpeiden huomioimiseen. Joo. Oikeastaan tässä on tullut hyvin hienosti esille se, että meillä tarvittaisiin aika niin kuin laajaa tietoperustaa, monenlaista keskustelua, eri alojen asiantuntijoiden osallistumista tähän keskusteluun ja niin kuin aineksia hyvin paljon siihen. Meillä on myöskin suunnattoman paljon opettajia, jotka haluavat toimia hyvin ja näin. Että meillä on nyt jotakin sellaisia paineita, jotka tulee jostakin hallinnosta tai koulutuspolitiikasta tai ratkaisuista, joissa on oikeastaan niin kuin se lapsi unohdettu, ei oteta riittävästi huomioon. Ja meidän täytyisi tehdä tämmöinen palautus tähän lapsilähtöisyyteen niin kuin eri tahoilla. Mä luulen, että paljon on kysymys siitä, että tätä ei vain tiedosteta, mutta että jos meillä on semmoisia foorumeja, joissa voitaisiin tätä asiaa nostaa esille, niin ne voitaisiin nopeasti tehdä korjausliikkeitä, koska meillä on hirveän hyvä perusta tässä Suomessa. Ja sen takia mekin tässä nyt puhumme, koska me niin kuin olemme vähän hätääntyneitä, että järkytetään jotakin semmoista perustaa, jolle on rakennettu. Ja ei nyt anneta kaikkien tuulien virrata tänne maahan noin vaan vaikeuttamaan meidän lasten elämää. Kiitoksia teille.